Nivelreuman vitaaliaineohjelma ja hoito. Opettele tämä ohjelma, ruokavaliosta jätetään pois kahvi ja tee. Ne happamoittavat ja tukkeuttavat elimistöä. Sokeri ja hunaja aiheuttavat tulehduksia ruokkimalla ei-mistön pieneliöstöä. Lisäksi sokeri on emäsryöväri. Eläinvalkuainen, liha, kala, muna, maito, juusto. Kasvisvalkuainen, sienet, parsa, papu, herne, soija. Molempien valkuaisten liikakäyttö synnyttää virtsa-ainejäämiä elimistöön tukkimaan nivelkalvoja. Valkuaisaineet ja sokerit rappeuttavat suolen toimintaa. Valkuaiset happamoittavat elimistön. Tulehdustenkin menestyksellinen hoito vaatii niukkuutta eläinvalkuaisten suhteen. Sitrushedelmät ja mehut. Nämä vaikuttavat haitallisesti munuaisten toimintaan. Mitä nivelreumainen saa syödä? Kaikki täysviljatuotteet ovat mielestäni sallittuja siksi, että niistä saadaan runsaasti kuitua edistämään suolen toimintaa. Kotimaisten viljojen happoluku on melko korkea, mutta siitä huolimatta en ole todennut niistä koituvan merkittäviä happovaivoja. Hirssi ja tattari ovat happoarvoltaan neutraaleja ja erittäin sopivia reumaatikoille. Vihannekset, joista valkokaali on yksi parhaista. Sipulit ja kesäisin salaatin ja voikukanlehdet. Juurekset, porkkana, punajuuri, lanttu, nauris ja niin edelleen. Ei happamat marjat. Puolukka, punaherukka ja karpalo ovat happamia. On kuitenkin pieni ryhmä reumaatikkoja, joilla happoemästasapaino vaihtelee tai on jopa emäksisen puolella. Heidän elimistönsä kaipaa puolukkaa tai hapanta ruisleipää. Ehkä 5–10% reumasairaista kuuluu tähän poikkeavaan vähemmistöön, joille sopii myös omenaviinietikka. Peruna. Se on reumaihmisen perusravintoaine. Peruna on emäksinen, se sisältää runsaasti kaliumia ja on jopa ollut suomalaisten ei-vitamiinin lähde. Idut. Päivittäiseen salaattiin ja vaikka tuorepuuron päälle on hyvä kasvattaa ituja. Suositeltavia ovat sinimailainen eli alfalfa, mumpapu, vehnä ja niin edelleen. Puhtaita hedelmiä on vaikea löytää ja banaani on yksi saastuneimmista, mutta siinä on runsaasti kaliumia ja korkea emäksisyys. Eiköhän maksa sentään kykene hävittämään puolen tai yhden kokonaisenkin banaanin myrkyt päivittäin. Minalka 2–4 kappale päivittäin kelpasan 1–3 kappale päivittäin sisältää jodia dolomittikalkki 4–10 kappale PV sisältää kalsiumia ja magnesiumia suhteessa 2:1. Selesan 2–3 kappale PV sisältää seleeniä, sinkkiä ja kromia seleriina 3–6 kappale PV. Sisältää, kuten edellinenkin, 50 mg seleeniä puristeessa, joten maksimi 9 kappale ei ole liian paljon. Tukan kasvu paranee. Potassium 1–2 kappale PV. Tämä on kaliumia. Epimaa 2 PV. Hyvin imeytyvä pii. Lisää nivelkalvojen välityskykyä. Spirulina-dietti antaa kasvissyöjille puuttuvan BYTS-vitamiinin. Merkittävä osa kasvissyöjiä, vieläpä monet muutkin ihmiset, kärsivät liian alhaisesta seerumirautatasosta. Tätä mitataan harvoin ja siksi se on vähän tunnettu. Käytännössä puutos ilmenee siten, että suuren aterian, esimerkiksi päivällisen jälkeen, ilmenee vuoteeseen vaativaa väsymystä. Aerola 2–6 kappale PV, luonnollinen E-vitamiini. Synteettiset vitamiinit eivät korvaa luonnollisia, vaikka niistä iuhyen aikaa käytettynä olisikin apua. Synteettisistä vitamiineista puuttuu tiettyjä aineita, jotka luonto on liittänyt omaan tuotteeseensa. Luonnonvitamiineista ei aiheudu elimistölle vahinkoa pitkäaikaisessakaan käytössä. Vain kirjan kameralla otettu kuva paljastaa eron luonnollisen ja synteettisen vitamiinin välillä. Luonnollisen vitamiinin aura on elinvoimaa uhkuva. Oluthiva 10–25 kappale PV tai vastaava jauhemäärä. Luonnollinen B-ryhmän vitamiiniyhdistelmä. Vehnänalkioöljy 1–2 RKL PV sisältää erinomaista luonnon E-vitamiinia. Lesitiini 1–2 RKL PV. Sydänongelmia potevien on syytä ottaa jopa 4 ruokalusikallista päivässä. Louis Meyerin valmistamassa tuotteessa on peroksidiluku pienin. Peroksidia tulee aineen valkaisun yhteydessä. Arizona valkosipuli 1–3 kappale PV tai 1–2 valkosipulin kynttä, jos naapurisopu ei häiriinny. Valkosipuli on erinomainen luonnollinen antibiootti nivelreumaihmisten jatkuvien tulehdusten sammuttamiseen. Valkosipulin allisiini on jopa penisiliiniä tehokkaampi antibiootti ja täysin turvallinen. Sillä on kuitenkin verenpainetta alentava vaikutus, mutta runsas kivennäistaso nostanee sen, mitä valkosipuli laskee. Mikäli valkosipulivalmisteesta puuttuu allisiini, jää sen teho heikoksi. Ehinafore eli auringonhattu. Yhdessä valkosipulin kanssa loistava pari. Yksinkin se jo on hyvä antibiootti. Akuyriti T4 lisää laskimoverenkiertoa. Kalanmaksaöljy 1 RKL PV. On viisasta ottaa jopa kesällä ainakin silloin tällöin.
Luonnolliset AJA-D-vitamiinit ovat tässä tosin DDT:n maustamina. Olen kuitenkin sitä mieltä, että pieni määrä DDT:tä on pienempi paha kuin ilman D-vitamiinia jääminen ja selkänsi menettäminen. D-vitamiini tarvitsee tietenkin seurakseen tärkeät rakennusaineet. Kaikki edellä mainitut tuotteet ovat juontaistuotekaupan hyviksi havaittuja luontaisia vitamiineja ja helppoliukoisia kivennäisaineita. Vain kalanmaksaöljyn joutuu hakemaan apteekista. Jo ensimmäisellä etapilla tehdään virheitä. Mikäli sylkinestettä ei erity riittävästi ruokasulan mukaan, huononee sen hajottaminen mahassa ja ohutsuolessa. Sekin on eräs syy suolen ongelminuuttia ruokaa olisi möyhennettävä suussa ajan kanssa. Ruokasulaa ei huuhdota nesteen kanssa alas, mutta aterian jälkeen olisi juotava reilusti. Päivän nestemäärä saisi olla 2–3 litraa. Runsas nestemäärä huuhtelee munuaisia ja pitää ne kunnossa. On aivan eri asia, virtaako munuaisten läpi kirkas neste vai tervamainen ökötti. Kokeile joskus muutaman viikon ajan suolen huuhtelemista aamuisin. Ruotsalainen, halpa muovipussi kinteine letkuineen ja suuttimineen on paras ratkaisu käytännössä. Kuitenkin vasta tyhjennys Colony-laitteella on melko täydellinen. 3 kuukautta sitten kävi 47-vuotias nivelreumaatikko hakemassa minulta ohjeet ja aineet. Jo nyt hän nauttii elämästään. Ensimmäisen kerran pitkään aikaan hän tajusi, ettei hänestä tulekaan invalidia. Hän teki suolihuhtelun joka päivä. Hän oli jopa ylpeä siitä vesimäärästä 1,25 litraa, joka jo helposti valui hänen suoleensa. Viimeisten viikkojen aikana hänellä oli ollut tilaisuus päivittäiseen avantouintiin. Kylmä vesi panee pintaverenkierron toimimaan ja hapensaanti paranee. Miehen mielestä vaikutus on ollut suorastaan yllättävä, eikä avannossa käynti ole tuntunut ollenkaan vaikealta. Jokainen yrittäköön löytää tehokkaita ohjelmia itselleen. Yksi hyvä liike on myös urheilijoiden käyttämä, seiso haara-asennossa, kumarru ja kosketa vasemmalla kädellä oikean jalan varpaita, heitä käsiselän taakse samalla kun oikea koskettaa vasenta jalkaa. Anna selän kiertyä mahdollisimman tehokkaasti. Muista kuitenkin, aloita varovasti ja vasta sitten kun olet syönyt ohjelmassa mainittuja vitaaliaineita jonkin aikaa, hierontoja otetaan siten kuin aiemmin on jo mainittu. Joka päivä tehdään itsehieronta ja mahdollisuuksien mukaan käytetään toisten palveluja. Mikäli käyt saunassa, on syytä välillä käydä kylmässä suihkussa. Se poistaa löylyn aiheuttamaa kuumentumista ja vähentää turhaa hapen kulutusta. Sen sijaan pitkäaikaiset kylmät kääreet ja jääpussit vahingoittavat kudosta, samoin kaikkinainen veto. Nykytekniikka pilaa asumis- ja työpaikat. Nykyaikaiset ilmastoidut rakennukset koituvat monen ihmisen terveyden turvaksi. Kakkosluokan kansalaisen sairaus pahenee nopeasti ilmastoiduissa tiloissa. Tämänkään tilanteen vakavuutta ei monikaan ymmärrä. Sen paljasti Helsingin virastotalossa tehty tutkimus. Voin kuitenkin todistaa virastossa työskentelevien olevan oikeassa, näillä kakkosluokan kansalaisilla on elimistönsä jossakin kohdassa jatkuva tulehdus, josta seuraa erilaisten reuma-, iho- ja astmaoireiden lisääntyminen. Paljain jaloin käveleminen lumessa on yksi tapa lisätä jalkojen verenkiertoa. Muuan rouva kertoi, että 2 viikon päivittäinen aamukävely lumessa poisti kylmyyden hänen jaloistaan. Avannossa uiminen on tehokkain tapa parantaa verenkiertoa. Useimmilla nivelreumapotilailla on kuitenkin tulehduksellisia alapään vaivoja. Heidän kohdallaan ei avantoon meno tule kysymykseenkään, sillä alapään vaivat tarvitsevat lämpöä. Vitaaliaineohjelma kylläkin vahvistaa sydämen sellaiseen kuntoon, ei tee avantoon jäämisestä tarvitse olla huolissaan. Avannon käyttömahdollisuus on vain harvojen ulottuvilla, mutta jos sinulla on edellytyksiä ja tarvetta avantointiin, aloita ensi syksynä. 3.2 Lihasreuma. Nivelreuman ja lihasreuman hoidoissa ei ole mitään periaatteellista eroa, joten lihasreumaa hoidetaan nivelreuman ohjeiden mukaan. Annettaessa kylmähoitoa reuma-alueille on muistettava, että massiivisempi elin sietää pitempää kylmän vaikutusta kuin esimerkiksi ranne tai sormi, sillä läpijäähtyminen pahentaa tilaa. Eräs japanilainen lääkäri on kehittänyt menetelmän, jossa potilasta pidetään 2–3 minuutin ajan 175 celsiusasteen pakkasessa, ja tulokset ovat erinomaisia. Kuitenkin avantouinnilla ja lumessa kävelyllä saavutetaan jo melko hyviä tuloksia. Kysymyksessähän on verenkierron edistäminen. Sehän ei yksin kuitenkaan riitä pelastamaan reumaattista, tarvitaan reilussa rakennusaineita syntyneiden vikojen korjaamiseen ja uusien vikojen syntymisen ehkäisyyn. 3.3 Lasten reuma. Kerroin kuinka Ville Valtola selvisi Yersinia-bakteerin aiheuttamasta nivelreumasta. Senkin hoito-ohjelma on samanlainen kuin edellä annetut nivelreumaohjeet. Annostusta voi ja täytyykin pienentää. Tulehdus sammutetaan Arizona valkosipulikuoriloilla ja ehinaforeilla ja annetaan elimistölle mahdollisuus rakentua toimintakelpoiseksi. Jokaisen tulisi osata käyttää hyväkseen elimistön kykyä uusiutua, pyrkiä perintötekijöiden määräämään muotoon. Asia on suunnilleen sama kuin sisiliskoilla, jos häntäosa katkeaa, lisko kasvattaa uuden tilalle.
Vaikka Villen sairas jalka oli jo 14 millimetriä tervettä lyhyempi, ylti se muutamassa kuukaudessa myönteisten olosuhteiden vallitessa melkein samaan pituuteen toisen kanssa. Ainakin luitten vahvistuessa tämä pätee vielä 70-vuotiaillakin. Erkki oli 12-vuotias, kun hän sai bakteeritulehduksen jalkaansa, jonka polveen kehittyi niveltulehdus. Hän oli yli 2 vuotta itäsuomalaisessa yliopistosairaalassa saaden aluksi kultaa ja sitten jatkuvasti kortisonia. Rippikoulujassa Erkki pääsi pois sairaalasta. Hän ei kirmaissut sairaalan portista kevätvasikan lailla, vaikka oli maannut siellä suuren osan elämästään, vaan joutui tyytymään kainalosauvoihin. Koko vartalo oli kääntynyt kieroon, toinen jalka oli yli 40 millimetriä lyhyempi ja puheesta ei saanut selvää. Hän oli kuin vaikea CP-vammainen. Henki oli säästynyt, mutta ei juuri muuta. Tällä nuorella ei ollut mitään sellaista tulevaisuutta kuin nuorelle kuuluisi, ei leikkejä, ei urheilua, ei tansseja, ei tyttöjä, ei työpaikkaa, eikä muutakaan tulevaisuuden varalle tehtyä suunnitelmaa. Hän odottaisi vain pikaista kuolemaa aivan kuin vanha ja sairas ihmisraunio. Mitä hän muuta oli? Lääketieteessä pidetään yllä keinotekoista sankarimyyttiä, kukaan ei kerro näistä epäonnistumisista mitään ja niitä on sentään monia. Kuinka paljon meillä on virheellisten hoitojen seurauksena invalidisoituneita ihmisiä, jotka nöyrästi alistuvat kohtaloonsa ja luulevat saaneensa parhaan lääkärin hoitajakseen. Länsimainen lääkäri on rajattu käyttämään voimakkaita, täysin synteettisiä lääkkeitä, myrkkyjä, jotka voivat, elimistön puolustuskyvyn ollessa jo muutenkin olematon, lopullisesti murtaa sairaan ihmisen. Vaikka lääkäri huomaisi hätätilanteen ja tuntisi jonkun toisen, luonnon omin ehdoin toimivan keinon, ei hänellä olisi rohkeutta muuttaa hoitoa, koska hoito ei olisi vallitsevien ohjeiden mukainen. Hän voisi menettää lääkärin oikeutensa. Riskin ottamiseen eivät monet uskaltaudu. 3.4 Selkärankareuma. Selkärankareuman perussyinä ovat useimmiten sokeri ja pulla. Sokeri on aleittanut hampaiden tuhoamisen ja päässyt pureutumaan sillanpääasemiin ienjuurin ja taskuihin sekä juuri hoidettujen hampaiden tyviosiin. Yhä suurempi bakteerilauma on tehnyt omaa tuhoaan ensin hampaistossa. Osa laumaa on sitten lähetetty hakemaan uutta reviiriä. Pullan ja muun tyhjän rappeuttama selkä on yksi sopiva paikka. Kuumeilut ja selkävaivat lisääntyvät. Työssä toki käydään, onhan ikää vasta vähän yli 30 vuotta. Kukaan ei kerro totuutta uhrille, koska kukaan ei osaa kertoa. Eikä ehkä olisikaan oikein pelotella nuorta ihmistä järkyttävillä uutisilla. Siksi elämä jatkuu entisissä totutuissa uomissaan lähes robotin tavoin. Ajan hammas nakertaa aina pienen palan kerrallaan pois entisen vierestä. Viikko sairaslomaa ja sitten taas ähkien töihin. Kun väsymys painaa ja selkäranka tuntuu pystyyn nostetulta lapamadolta, rupeaa hymy hyytymään. Lääkärikierrokset laajenevat, maakunnan paras on seuraava. Kuvassa näkyy muutoksia yläselässä ja lannerangassa. Haluatteko särkylääkettä? Pian on lähtee maan pääkaupunkiin, siellä on varmasti taitavia lääkäreitä. Kortisoni voisi auttaa, ja ihan totta, se tuntuu auttavan. Kummalliset ovat ihmisen aivoitukset. Pääkaupungin ammattimiehen kortisoni kelpasi, mutta oman paikkakunnan lääkäriltä saatu ei. Kukaan ei kuitenkaan missään vaiheessa ehdota parannettua elämäntapaa. Ei kielletä sokeria eikä pullaa. Mahtaako syynä olla se, että sokeri on lääkäreiden suurin työnantaja? Suolasta on paljon turvallisempaa puhua. Joskin suolan pois jättäminen antaa toiselle ryhmälle pientä helpotusta, saa vastaavasti toinen, alipaineesta kärsivä, lisää harmeja. Kortisonista siis löytyi apu, mutta vain lyhyeksi aikaa, ja sekin on näennäistä. Mitään parantumista ei tapahdu, päinvastoin, riittävän pitkän ajan kuluttua on koko selkä tuhoutunut. Särkylääke, indometiini, on turvallisempi myrkky, se ei sentään lisää selän vaurioita, mutta antaa yöunen ja pientä helpotusta päivän askareissa. Kortisonista ja sen valtavista haittavaikutuksista voisi kirjoittaa sivun mittaisen luettelon. Riittäkön tämä tällä kertaa? Vuosikymmenen kärsimysten jälkeen lääkäri, eikä heistäkään kuka tahansa, toteaa kyseessä olevan selkärankareuman. Mitä se enää auttaa? Tiedossa olevat lääkkeet on jo saatu, vain kultahoito puuttuu. Jotkut lääkärit uskaltavat aloittaa helioparhoidon, joka on tarkoitettu malarian hoitoon. Olen tavannut pari henkilöä, jotka ovat olleet oireettomia lähes 10 vuotta helioparkuurin jälkeen. Kuitenkin vaiva sitten on alkanut uudelleen. Tapaamani henkilöt ovat kuitenkin noita vanhan kansan edustajia, eikä mitään nykyajan sokerin syöjiä. Helioparin pelottavana haittapuolena on silmän värikalvon tuhoutuminen. Myrkkyvaikutuksillaan se pystyy kyllä pitämään bakteerit kurissa, mutta sitten onkin edessä tuo toinen ongelma. Usein mennään ojasta allikkoon, ja kuka maksaakaan viuhut? Ainoa maksaja ja kärsijä on sairas itse. Hyväksyn sen, että 70-vuotiaalle annetaan verenpaine, sydän- ja kortisonilääkitys.
Vanhukset eivät jaksa hoitaa itseään, eivät jaksa syödä lisäravinteita, eivätkä valmistaa tuoresalaatteja tai edes kunnon ruokaa päivittäin. Heidän ainoa hupinsa on hyvän syöminen, lapsia kun ollaan taas. Monille selkärankareumaisille ilmaantuu aikaa myöten silmätulehduksia. Joskus vasta ne johtavatkin lääkärin tekemään oikean diagnoosin. Selkärankareumaisen ravinto- ja hoitoohjeet ovat samat kuin edellisissä. Jos kipu tuntuu sietämättömältä, laske housut kinttuihin ja pyydä jotakuta voitelemaan selkäsi laimentamattomalla etikalla tai omenaviinietikalla. Pane merkille, miten kuuma löyly seuraavana aamuna veikuttaa olemiseesi. Kyllä lämpö reumaattiselle hyvää tekee, kun vain kylmällä suihkulla neutraloi kuuman haitat sairailta kohdin, nivelreumainen polvista, reisistä ja olkapäistä ja selkärankareumaatikko selästä valtakunnasta ei löydy montaa terveselkäistä 40-vuotiasta tai vanhempaa. Muutaman vuosikymmenen puutostila on johtanut normaalia toimintaa haittaavaan tilanteeseen, josta pois pääsy vaatii uutta ajattelua, kieltäytymistä ja vaivannäköä, mutta ennen kaikkea kypsyyttä ja alttiutta uuden kokeilemiseen. Pari viikkoa kokeilemalla voi varmistua selkävaivansa syystä ja ymmärtää, millä se on korjattavissa. Osta 2,5 litran pulloa tuoretta kalanmaksaöljyä, suosittelen Islannin vesien kaloista tehtyä aurinkokalanmaksaöljyä vaikkapa appelsiinin maulla pyöristettynä. Ota 1/2 kahvikupillista kalanmaksaöljyä, 2 teelusikallista e-plimaata ja 10-20 dolomiittikalkkipuristetta aamuin ja illoin. Reumaohjelman muut ravinteet nautitaan normaalin ohjelman mukaisesti. Tavallisesta selkävaivasta kärsivä voi jättää ne kokonaan poiskin. Jos sinulla on mahanpoltetta, jota erikoisesti kahvi, valkoinen leipä ja alkoholi aiheuttavat, poistaa kuurivaivasi kuin ohimennen. Mahavaivankin takia kannattaa siis pitää tämä tehokuuri. Monella nuorellakin on skolioosi selässä, eli selkä on väärä johonkin suuntaan. On väitetty, ettei sille voi tehdä mitään. Mutta tämäkin väite on taas väärä. Nikamien välilevyjen kulumaat eivät aiheuta skolioosia, vaiva johtuu lihaksiston kouristuksista. Vajaaravittuja lihaksia ei yleensä venytellä, eikä et muutenkaan harjoiteta. Nämä yhdessä aiheuttavat sen, että lihaskimput kramppiin joutuessaan vetävät selkärankaa vinoon. Notkoselkeisyyttä aiheuttavat eräät rinnan alueelle kiinnittyvät lihakset, jotka taitava ammattimies osaa vapauttaa kireydestä oikeaoppisella hieronnalla. Sivuväryys taas johtuu kylkikaaren alle kiinnittyvien lihasten kireydestä. Niiden vapauttaminen lienee helpompaa, mutta toki ammattitaitoa vaativaa. Tämän taidon omaajia on erittäin harvassa. Toiveensa ja tietonsa voi esittää hyvälle hierojalle, ja hän voi onnistua. Jos tulosta ei näy, kannattaa yrittää vielä parilla muullakin hierojalla. Onnistuminen on suuri voitto, ja taitava hieroja onnistuu aina. Tietenkin on sitten aloitettava riittävä vitaaliainekuuri ja luovuttava sokerin ja valkoisen leivän syönnistä. Edellä mainittu tehokuuri on hyvä aloituskuuri ja jatkaa voi vaikka reumaohjelmalla, sillä se sopii erinomaisesti kaikille. Ohjelmaa ei supisteta, vaan mieluummin lisätään. Näin saavutetaan paras tulos. 3.5 nivelrikko, artrosis. Kulumaat eivät kuulu reumasairauksiin. Niitä sairastavat lähinnä ykkösluokan kansalaiset, ihmiset, joilla on hyvä verenkierto, lämpimät jalat ja kädet. Nivelrikkoalueella ei ole reumalle tyypillistä särkyä ja taudin alkamistapa on erilainen. Nivelreuma alkaa nivelkalvon tuhoutumisella. Nivelkalvo välittää rappeutumisen nivelustoon ja edelleen luuhun. Nivelrikossa taas rappeutuminen alkaa nivelustosta ja vähitellen koko rusto ja pitkälti vielä sen alla olevaa luukudostakin tuhoutuu. Lopputulos on yhtä surkea kuin nivelreumassa. Tässäkin nivel tuhoutuu. Lääkäreiden yksituumainen mielipide on, että kulumia ei voi korjata. Heillä ei ole keinoa edes nivelrikon etenemisen pysäyttämiseksi, ei ainakaan nyt vuoden 1986 alussa. Olen aivan toista mieltä asioista, ja selvää näytöä parempaan suuntaan on jo melkoisesti. Nivelrikkoiset kuuluvat pääosin hallitsevaan ykkösluokkaan. He ovat perineet hyvän verenkierron, ja sen myötä lämpöiset jalat sekä erinomaiset eväät pysyä terveinä paljon kakkosluokan kansalaisia kauemmin. Sokerin ja pullan syönti ja kahvin juonti, vahvistettuna kaiken maailman muilla tyhjillä herkuilla, ovat lopulta aiheuttaneet rappeutumissairauden. Rappeutumissairaussanaa käytetään myös lääketieteessä. Rappeutuminen merkitsee samaa kuin puutostauti. Joten iäkäreillä onkin tiedossaan muitakin puutostauteja kuin kilpirauhasen vajaatoiminta ja jokin avitaminoosi. Nivelrikosta kärsivä kuuluu siis ykkösluokan kansalaisiin. Pitkäaikainen suomalainen sekaravinto vahvistettuna jo aiemmin mainituilla sokerilla, pullalla ja kahvilla on kuitenkin johtanut tähän tilaan. Ääritapauksessa nivelrustojen päät tuhoutuvat täysin, tapahtuu iuden iyhentymistä. Joissakin tapauksissa nivelet on jäykistetty naulaamalla päät yhteen. Toinen lääketieteellinen hoitotapa nivelrikossakin on nivelien vaihtaminen keinoniveliin. Jokainen lääkäri vakuuttaa monen potilaan kannalta uskottavan tuntuisesti ja kohtalokkaisiin päätöksiin päätyen, ettei VI-taaliaineilla voida korjata kulumia.
Jos kulumaat ojat tehneet sinusta raajarikon, ei kovin paljoa ole, mutta silloinkin kannattaa aloittaa ankara vitaliainekuuri. Nelut, jotka vielä ovat jäljellä, saadaan vahvistumaan ja ehkä on pieni mahdollisuus uusiutumiseenkin. Otetaan koko reumaohjelma täydellisenä käyttöön, hierotaan, jumpataan ja harjoitellaan kaikin tavoin, jotta sairailla alueilla saataisiin veri kiertämään. Ja muista, nämä rahat ja vaivat eivät mene hukkaan eivätkä aiheuta vahinkoa. Kuumat kylvyt ja hoidot sopivat mainiosti nivellikkopotilaalle. Monet nivelreumapotilaat ovat kärsineet lääkäreiden taitamattomuudesta tässäkin asiassa, heille näet lämpöhoidot ovat myrkkyä. Jos pystyy kävelemään, vaikka kuinkakin vaivalloisesti, reumaohjelmaa kirjaimellisesti noudattamalla sinun pitäisi kyetä juoksemaan vuoden kuluttua. Jos sinulta löytyy tarmoa ja jonkinlaista rakennuspohjaa, näytä itsellesi, ympäristöllesi ja ennen kaikkea lääkärillesi, että väärin on asioista tiedetty. 3.6 Kihti. Lääketieteellisesti kihdin sanotaan olevan virtsahapon aineenvaihdunnan häiriöistä johtuva sairaus. Määritelmässä on jotain oikeaakin. Jatkuvalla apurinlääkityksellä kihti pidetään kurissa melko hyvin. Kun kakkosluokan kansalainen syö eläinvalkuaista, sisäelimiä, silliä ja muita puriiniaineita sisältäviä ruokia vuosikymmenien ajan, voi hän jonain aamuna herätä siihen, että vasemman jalan isovarpaan tyviseutu on niin arka, ettei siedä edes lakanan painoa. Mikäli on lukenut yhdenkin tarinan kihdistä, osaa sen kyllä heti diagnosoida oikealla nimellä. 70-luvun lopulla koin itse edellä mainitun tilanteen. Koska en tuntenut piinaajani käytöstapoja, menin saunaan ja haudoin jalkaa kuumassa vedessä. Sen suurempaa virhettä tuskin kukaan voi tehdä. Jalka ärtyi todella pahaksi ja kipua kesti pitkälle toista viikkoa. Vaivat helpotuivat kuitenkin loppuaikoina. Syksyllä -79 sain terveysmatkalta Jugoslavian jalkasilsan, joka syöpyi melkein oikean keskivarpaan luhun saakka. Sen kanssa oli pulmia, kunnes älysin ruveta syömään valkosipulin kynsiä. Tämä infektio provosoi saman jalan isovarpaan tyviniveleen taas kihdin. Se kesti vain muutaman päivän ajan. Vielä jokunen vuosi senkin jälkeen heräsin kihdin tuntemukseen. Sen todettuani aloitin heti tuoremehupaston. Ajaessani saman päivän iltana kotiin Porista en enää tuntenut kihdin merkkejä. Pidin kuitenkin viikon paston. Kuten olen jo aikaisemmin muutaman kerran todennut, ovat kakkosluokan kansalaisen munuaiset jatkuvasti jonkin verran sairaat. Turhien valkuaisten syönti aiheuttaa lisääntyvä ullitin, virtsahapon suolan, muodostumista. Kun jaloissa on ihmisen huonoin verenkierto, sieltähän on pisin matka sydämeen, ei laskimotoiminta kykene riittävästi nostamaan uriltteja munuaisiin, joiden hävitettäväksi ne ilmeisesti kuuluisivat. Munuaisethan ovat ne kerran jo hylänneet. Vuosikymmenien aikana taakka kasvaa, ullit sitten tarvitaan vain jokin sysäys, joka panee uriitin liikkeelle. Toinen kihtikohtaukseni oli aika paljastava. Infektiopaikalta yrittivät valkoiset verisolut tuhota sieniä ja tietenkin onnistuivat kohtalaisesti. Imusuoni oli täynnä tuhottuja painelijoita ja tämän virta irroitti pienen virtsa-ainekiven, joka tukki nestekierron isovarpaan läheltä. Elintoimintojen pysähtyminen. Isovarpaan alueella aiheutti tulehdustilanteen. Paras hoito on edistää kihtialan verenkiertoa ja muuta nestekiertoa. Vuosittainen lymfahieronta on erinomainen ehkäisevä toimenpide. Reumaattisen ruokavalio on tietysti paikallaan. Ja monella kihdistä kärsivällä on myös reumaoir jalkateristä sydämen päin tapahtuva hieronta, lumessa kävely paljain jaloin, jalkojen pitäminen ylöspäin ja jotkut verenkiertoa lisäävät yrttiteet ja tietenkin tuoremehupaasto nopeuttavat paranemista. 3.7 MS-tauti eli multipeliskleroosi. Tuntuu rohkealta kirjata MS-tauti reumasairauksiin kuuluvaksi. Sen syntytapa vilttaa kuitenkin selvästi reumaan. Monta vuotta sitten tuli luokseni samalla autolla kaksi nuorehkoa miestä, joilla molemmilla oli todettu MS-tauti. Toinen miehistä oli toiminut myyntimiehenä. Hän oli liikkunut autolla pitäjästä toiseen ja kaupungista kaupunkiin, poikennut välillä huoltoasemalle kahville ja tovin kuluttua taas toiselle. Kahvia ja pullaa, possumunkkia ja kahvia, siinä olivat pääruot vuosien ajan, vaikka kunnon aterioitakin tietysti syötiin. Toinen nuori mies oli maatalon poika, joka myös piti kaikesta hyvästä. Kaiava esimerkki oli talvinen hakkuulle lähtö. Äiti laittoi evääksi pullapitkon ja termospulloon kahvia. Näilläkin eväillä pystyi poika jonkun verran puita hakkaamaan. Nyt tosin jokaista hirvitää äidin edesvastuuttomuus poikaansa kohtaan. Ihminen kestää vuosikausiakin valtaviakin puutostiloja osoittamatta merkittävät sairausoireita. Elimistömme on tavattoman mukautuvainen, se korvaa puuttuvia aineita toisilla. Mikään ei estä rappeutumista, jota tosin ei osata mitata. En tiedä, onko kukaan koskaan yrittänytkään. Mittariksi voisi valita jonkin tietyn alueen solujen entsyymien kehityksen. Nuoren ihmisen soluissa entsyymien lukumäärä on maksimissa. Iän myötä se laskee. Jos on todettavissa epänormaalin nopea laskua, on eisittävä puutosta, joka sen aiheuttaa. Mikäli ihminen syö noin virheellisesti kuin asiakkaani olivat tehneet, on seurauksia odotettavissa.
Heidän hampaissaan oli tulehduksia ja suolen toiminta oli kehnoa. Näiden tilojen mittaaminen ja oikein toimimaan saattaminen on kovin vaikeaa. Melkein kaikkien ihmisten mielestä heidän oma suolensa toimii hyvin, ainakin mikäli se toimii päivittäin. Tehtyään riittävän monta haastattelua oppii vähitellen löytämään oikeat kysymykset ja saamaan oikeat vastaukset. Keskustelussa oppii näkemään mihin asti kukin meistä ulottaa omaa minuuttaan suojelevan muurin, oppii tietämään toisen tiedon tason. Nivelreumassa painopiste on nivelissä. Nyt väitän, että MS-tauti on sama tauti, mutta painopiste on nyt selkäytimessä ja aivoissa. MS-taudista tunnetaan vain oireet. Minkäänlaista lääketieteellistä syytä ei ole esitetty, lukuun ottamatta aivan viime päiviä. Eräät tutkijat sanovat löytäneensä outoja viruksia keskushermostosta. MS-taudin suomalainen nimihän on keskushermoston pesäkekovettumatauti. Hammastulehdukset lähettävät muualle elimistöön toksiineja, eli bakteerimyrkkyjä. Pysähtyneestä suolen toiminnasta ovat peräisin monet raatomyrkyt, jotka tunkeutuvat selkärankaa pitkin ylös asti. Terve elimistö on rakentanut aitoja ja esteitä myrkkyjen leviämisen estämiseksi, mutta sairaassa ja puutostilan runtelemassa elimistössä ovat aidat kaatuneet. Lihasrappeumassa näyttelee seleenin puute sekä eläimillä että ihmisillä ratkaisevaa osaa. On päivänselvä totuus, että edellä mainituissa MS-tapauksissa myös seleenin puute oli erittäin suuri. Tavallisen sekaruoankin syöjillä jää seleenin saanti riittämättömäksi, saati sitten pullansyöjillä. Nivelreuman parantaminen on lääketieteellisesti mahdotonta muuten kuin niveliä vaihtamalla. Minä olen toista mieltä asiasta, ja kokemus on selvääkin selvempi. Jos seleenin puute kuitenkin vaurioittaa keskushermostoa, lienee vaurio pysyvä. Ainoa mahdollisuus on pysäyttää taudin eteneminen. Olen kuitenkin vakuuttunut sitä, että jos elimistö puhdistetaan hyvin paastoilla ja jos suoli saadaan toimimaan, voi pientä edistystä tapahtua. Mikäli vitaaliainepuutokset ovat ehtineet lamauttaa hermostoa niin, että suoli ei enää toimi kunnolla, on jo hätätilanne. On aloitettava vuosia jatkuva järjestelmällinen hermojen ravitseminen. Siitä voi vielä löytyä apua. Reumaohjelmaa ei tarvitse juuri muutella MS-taudista kärsiville. Seleenin määrän voi kaksinkertaistaa. Reuman fysikaaliset hoidot ovat tärkeitä, mutta tällöinkin on muutettava painopistealueita pään ja selkärangan suuntaan, suolta unohtamatta. 3.8 Akillesjännetulehdus. Monet hölkkäjät ja urheilijat kärsivät akillesjännetulehduksesta. En ole koskaan nähnyt yhtäkään tulehtunutta tai tulehtumatonta akillesjännettä. Olen kuitenkin sitä mieltä, ettei kysymyksessä ole tulehdus, vaan huonosta nestekierrosta johtuva kuona-ainekeräytymä akillesjänteen ympärillä. Jos kyseessä olisi todella tulehdus, ei sitä noin vain leikattaisi pois, kuten nyt muutamat urheilulääkärit tekevät. Kuitenkin joku lääkäri, eivät kaikki, pitää nytkin akillesjännetulehdusta reumaattisena sairautena. Kun juoksija juoksee 5.000–10.000 kilometri vuodessa kovaa asfalttitietä pitkin, joutuvat jalat aikamoiseen rasitukseen. Vaikka lenkkitossut pyritään varustamaan ilmatyynyillä ja rakentamaan hyvin jalkaa tukeviksi, riittää jalkavaivaisia. Perussyy maantiejuoksun haittoihin on tien tasaisuus. Juoksija ei tuhlaa voimiaan korkeaan askeleeseen. Toinen syy on juoksijan laiskuus. Päivätavoite on 25 kilometriä. Jos juokset sen tasaista maantietä pitkin, on urakka paljon helpompi kuin jossakin pehmeällä polulla. Ilmatyynystä huolimatta tömähtää kantapää kerta toisensa jälkeen kovaan tiehen aikamoisella voimalla. Jos kantapäässä olisi pieni apusydän pumppaamassa verta ylöspäin, vaurioita tuskin syntyisi, mutta ei siellä ole. Jalan laskimoverenkierron hoitavat sisempi ja ulompi laskimo. Kun jälkimmäinen kupruilee rumasti, se poistetaan suonikohjuleikkauksella. Näitä kahta laskimoa yhdistävät yhdyssuonet muodostavat tikapuukuvion. Laskimoissa on läpät kuten vesipumpuissakin. Kun sydän lyö ylhäällä, nousee veri laskimoa pitkin jonkin matkaa. Lepopulssin aikana veri ei kuitenkaan valu alas, vaan jää läppien varaan edellyttäen, että läpät ovat kunnossa. Jatkuva kovaan katuun iskeytyminen vaurioittaa juuri läppien toimintaa. Veri ei vaihdu riittävän tehokkaasti ja sen mukana kulkevat aineet, muun muassa virtsa-aineet, eivät nouse ylös, vaan jäävät akillesjänteen ympärille. Sitoen ne pois, mutta uusia on heti kerääntymässä, koska mitään muutosta mihinkään suuntaan ei ole edes ehdotettu tehtäväksi. Kuonan keräytyminen akillesjänteeseen on näin selvästi hankittu vaiva. Parhaassa iässä oleva mies tai nainen voi saada sen 98%, STI-vaivan saaja kuitenkin on mies. Pitämällä jalkoja pystyssä, hieromalla niitä myötäkarvaan eli laskimoitten suuntaan, juomalla laskimoverenkiertoa edistävää yrttiteetä sekä valikoimalla pehmeämpiä juoksualustoja selviät vaivoista. Jos ne ovat jo päässeet pitkälle, on pidet reilu tuoremehupaasto. Se polttaa pois kuona-aineet akillesjänteen ympäriltä, ja jos vielä aloitat reilun verisuonten, laskimoläppien ja hermojen toimintaa vahvistavan vitaaliaineohjelman, onnistuminen on melkein aina varmaa.
Joukkoon mahtuu jokunen epäonnistunutkin yrittäjä, mutta on aina pieni mahdollisuus, että hän on lyönyt laimin jonkin ohjelman kohdan noudattamisen. Luonnon narraaminen ei onnistu, on tyhmää yrittääkään. Akillesjänteen hieronta sydämeen päin on tärkeää. Lisäksi vaihtokylvyt eli kylmä ja kuuma vuorotellen ovat hyväksi. Liika valkuaisen syönti on tietenkin vahingoksi, samoin huono suolen toiminta. Jos akillesjännetulehdus iuetaan reumasairauksiin kuuluvaksi, ei ole mitään epäselvää, etteikö MS-tauti kuuluisi samaan yhmään. Rakenteeltaan vaivat ovat pitkälti samanlaisia. Ilmenemispaikka on toinen, toisessa jänne, toisessa keskushermosto. Se, että MS-tautiin liittyy olettamus, että toksiinit mahdollisesti ovat osatekijä taudin syntyyn, liittää sen hyvin läheisesti nivelreumaan. 3.9 jännetupen tulehdus. Tätä tautia voi hyvin verrata akillesjännetulehdukseen. Sekään ei ole tulehdus, vaan jännetupen kuona-ainekeräymä, joka estät jänteiden liikkeet ja tuottaa kipua. Aiheuttajana on yksitoikkoinen työ ja virheelliset elämäntavat liittyneinä kakkosluokan kansalaisuuteen. Työstä ja perinnöllisyydestä johtuen toimii nestekierto kehnosti ja ahtaaseen putkeen kertyy kuona-aineita, joika vähitellen vaikeuttavat jänteiden liikkumista. Paranna elämäsi laatua reumaohjelman mukaisesti. Pidä sitten 7-14 päivän tuoremehupaasto ja nauti laskimoverenkiertoa edistävän yrttiteetä AQ4. Venyttele käsiä, samoin selkää. Tee itse hieroniaa sydämeen päin mahdollisimman usein ja ota IYMFA-hierontaa 5-10 kertaa, ota vaihtokylpyjä käsille. Jos kädet ovat kovin kuivat, on syytä käyttää rasvaisia voiteita. Luontaistuotekaupassa on hyviä vaihtoehtoja. Tenniskyynärpäähän ovat sovellettavissa samat ohjeet. Lääketieteellinen hoito molempiin on lepo. Sinänsä hyvä, ettei anneta särkylääkettä, mutta miksi nämä vaivat poistuakseen tarvitsisivat lepoa? Kaikki kuonaa poistavat liikkeet, venytykset, hieronnat, vaihtokylvyt. Jopa ilmeisesti magneettihoito edistävät parantumista. Parannuttuasi muista elämän lakeja reilusti vitaaliaineita, fyysistä harjoitusta ja lepoa. 30. Parkinsonin tauti. Tämä tauti liittyy MS-tautiin melko läheisesti. Sitä esiintyy iäkkäillä ihmisillä. Joidenkin infektioepidemioiden jälkeen Parkinsonin taudin on todettu lisääntyneen. Taudin painopiste on vielä ylempänä kuin MS-taudissa, se on aivoissa. Reuman vitaaliaineohjelmaa toteutettaessa lisätään lesitiinin ja dolomiittikalkin osuutta. Lisäksi otetaan pieniä määriä kuparia ja mangaania. 4. Reumaan hittyvät tulehdukset. 4.1 Rakkotulehdus. Naisten krooninen rakkotulehdus on kuulunut ilmaislääkityksen piiriin Suomessa. Kuitenkin vuoden 1986 alusta maksetaan sairaudesta enää 90% korvaus. Tämäkin paljastaa, että lääkärit ovat joutuneet myöntämään voimattomuutensa taudin parantamisessa. Vuosien aikana olen tavannut näitä lääkittyjä potilaita kymmeniä. Lääkitystä on kestänyt 10-15 vuotta ja kaikki ilman tulosta. Kroonisen rakkotulehduksen saavat yleensä vain kakkosluokan kansalaiset eli huonon verenkierron perineet. Tämä hetkous altistaa heidät ensin hammastulehduksille ja sitten kurkussa esiintyville. Sieltä vaiva laskee munuaisiin ja rakkoon, miehillä yleensä eturauhaseen. Melkein kaikki ovat joskus pitäneet sokerista ja muusta makeasta, vaikkakin ovat ymmärtäneet vähentää sen syöntiä iän myötä. Ensimmäinen rakkotulehdus voi olla seurausta vaikka uinnan kylmässä vedessä, istumisesta kylmän päällä tai riittämättömästä pukeutumisesta. Ensimmäiset tulehdukset voivat alkaa jo kouluiässä. Tauti etenee riippuen nyt tytön elintavoista, mitä hän syö tai miten hän pukeutuu. Olen tavannut alle 30-vuotiaita kroonikkoja. Nyt on taas muistettava, että jokainen elimistön tulehdus edistää reuman kehittymistä ja siis koko elimistön rappeutumista. Elimistön saamaa infektiota, oli se sitten virus- tai bakteeritulehdus, voi verrata kuparipannun kylkeen tulleeseen lommoon. Vaikka sitä yrittäisi kuinka oikoa, rumat jäljet jäävät. Samoin käy elimistön, jokainen tulehdus jättää lommonsa kudoksiimme ja elintoimintoihimme. Jos virtsatiekroonikko on 10 vuotta kärsinyt kroonisesta rakkotulehduksesta, on hän kypsynyt yrittämään muita keinoja, niitä ei vain ennen ole ollut kaikkien ulottuvilla. Tämä kirja korjaa puutteen. En ole saanut yhtäkään kielteistä palautetta rakkotulehdusvaivan sammuttamisessa. Kuukauden tunnollinen ohjeiden noudattaminen on yleensä riittänyt ikuiseksi tuomitun sairauden poistumiseen. Tosin elimistön puolustusjärjestelmän uudelleen luominen ja vahvistaminen kestää kauan. Tästä rakennustyöstä ei kannattaisi luopua enää koskaan. Yritä mieluummin löytää yhä uusia terveellisen ravitsemuksen vaihtoehtoja, uusia ravintoaineita, uusia lisäravinteita ja uusia yrttiteelaatuja. Kroonikon on tärkeää tietää, että kaikki muovipatjat ja uimet ovat kiellettyjä. Nykyaikaiset nahkapäällysteiset nojatuolit kätkevät sisäänsä 10 senttimetrien paksuisen muovikerroksen.
Istuttuaan tällaisen päällä illan jännityselokuvan ajan kroonikko tuntee, jos hän ymmärtää asiayhteyden. Epämiellyttävän kylmän tunteen alapäässään. Sama seuraa, ehkä vielä voimakkaampana, 8 tunnin nukkumisesta muovipatjalla. Tekoaineet salpaavat verenkiertoa. Kaikki sänkyvaatteet petauspatjasta lähtien on uusittava iuonnonmukaisiksi, puuvillaksi, pellavaksi ja villaksi. Tässäkin asiassa on nähtävä luonnon asettamat hyvinvoinnin edellytykset. Luonto ei hyväksy keinoutkoisuutta, vaikka suunnittelijat olisivat kuinka taitavia tahansa. Olen kokeillut vesipatjaa muutaman kerran saadakseni siihen oikean tuntuman. Hyvinkin lämmitettynä se on aiheuttanut kolotuksia raajoissani. Siis reumamittarini, joka tosin on menettänyt melkoisen osan herkkyydestään, on löytänyt siitä kielteistä. Paksu muovi ja ehkä vielä vesi lisänä vaikuttavat kielteisesti reumaattisen ja myös rakkovaivaisen elämään. Selkävaivoista kärsiville vesipatja sen sijaan on erinomainen apu, mikäli vaiva ei ole reumaattinen. Jousipatja on nykymateriaaleista parhain, jos petauspatja on riittävän lämmin ja puuvillasta valmistettu. Ostettaessa jousipatjaa on mukana seuraava petauspatja tavallisimmin valmistettu keinotekoisesta aineesta. Voit varmistaa sen polttamiskokeella. Aukaise vähän nurkkaa ja ota pieni tukko esiin. Jos se palaa iloisesti, olet oikean patjan omistaja, muuten ei tee. Reumaatikon vitaaliaineohjelma on sellaisenaan aivan käyttökelpoinen myös rakkotulehduksessa, olletikin. Kun useimmilla on havaittavissa reumaa, tai ainakin se on heissä alkuasteella vaikkakin vielä. Tunnistamattomana. Kirjan ohjeiden mukaan voit itse todeta, oletko reumainen vai ei tee. Reumaohjelmaa noudattavasta väsyneestä ja sairaasta kroonikosta kuoriutuu kuukausien myötä tarmokas ja elinvoimainen ihminen, jonka ainoa harmi on se, ettei tiennyt aloittaa hoitoa aikaisemmin, taipumusvaivan uusiutumiseen jatkuu. Tämä alttius poistuu vain vähitellen ja vasta vuosien myötä. Siksi on syytä mielessä ohjelman perusperiaatteet ja pyrkiä noudattamaan ohjeita mahdollisuuksien mukaan. Kerran koittaa sellainenkin aika, jolloin voi tehdä virheitä joutumatta heti maksamaan niistä. Sairauden hoitamisen toinen vaihtoehtohan on, että vuoden jokaisena päivänä elämäsi loppuun asti myrkytät itseäsi yhteiskunnan 90% kustantamilla lääkkeillä kokematta matkan varrella yhtäkään sellaista päivää, jona tuntisit itsesi terveeksi ja voimakkaaksi. Lisäksi saisit yhteiskunnalta kituliaimmiksi loppuvuosiksi vielä työkyvyttömyyseläkkeenkin. Jos reumaattisuus ei vielä sinua vaivaa, voit tyytyä lyhennettyyn ohjelmaan. Immunotsin 1-2 kappale, PV dolomiittikalkki 3-8 kappale, PV epimaa 1-2 teelusikallinen, PV tai peltokortepuriste 2x3 kappale, PV aerola E-vitamiini 3-6 kappale, PV oluthiiva 10-20 kappale, PV Arizona Natural valkosipulikuorilo 2x1-3 kappale, PV tai raaka valkosipulin kynsi 2 päivässä esinaforeetipat useasti päivässä 20-50 tippaa kultapiiskutee ensimmäinen KRT, PV nämä ovat kaikki luontaistuotekaupan tuotteita. Sen lisäksi hankitaan apteekista kalanmaksaöljyä 1 RKL PV. Lämmin pukeutuminen on aina tarpeellista. Jos työskentelet voimakkaasti ilmastoidussa tilassa, hanki umpinaiset nahkahaalarit ja pidä kaulaliinaa tiukasti kaulassa. Jos vielä löydät lentäjän nahkaisen täyspäähineen, on asusi melko hyvä. Esimerkki on kerrottu siksi, ettei hyvin ilmastoidussa tilassa ole mahkuja tervehtyä, pakostakin sairaus niissä olosuhteissa vain lisääntyy. On myös syytä muistaa, että lääkärit tutkivat ja ratkaisevat viime kädessä ilmastoinnin mahdolliset haitat. Ja muista, ettei sokerista vielä ole löydetty lääketieteellisesti mitään sairauksiin vaikuttavaa tekijää. Joka kylmällä tulee, se lämmöllä menee. Tee sääntö. Joka ilta lämmin alapään kylpy. 4.2 Eturauhastulehdus. Eturauhasongelma on hyvin samanlainen kuin naisten rakkovaiva. Siinä on vain ikävä lisäpiirre, eturauhasen liikakasvu voi salvata koko virtsantulon. Se on ikääntyvien miesten ongelma, josta eivät kuitenkaan kaikki vanhat miehet kärsi. Ainakin talvisin me täällä Suomessa elämme melko arktisissa olosuhteissa. Ajatellaanpa vaikka nuorehkoa virkamiestä, joka 20 asteen pakkasessa vilusta väristen, ilhyet alushousut ohuitten päällyshousujen alla, lähtee pihalla kylmässä yön yli seisseellä autollaan konttoriin. Toisinaan vastustuskyky on alhaisempi kuin joskus toisella kertaa. Jonakin päivänä voi esiintyä pientä virtsaamisvaikeutta, muttei sen kummempaa. Vähän lisää kylmettymistä, ja siinä se on. Välimeren alueen miehet, vaikka elävätkin lämpimässä, pitävät hyvää huolta eturauhasestaan. Kurpitsansiemenet ovat vanha eturauhasen kuntoa ylläpitävä yrtti, joka meillä Suomessa on tehty apteekkitavaralain alaiseksi. Tuskin sitä kuitenkaan löytyy apteekista. Sabalpalmutuotetta sen sijaan saa terveyskaupoista nimellä Prostasan. Silläkin on hyviä ominaisuuksia eturauhasen tulehdusta sammutettaessa, samoin kuin jatkuvassa hoidossa ja vaalimisessa. Jos eturauhanen on vuosikausia ollut tulehtunut, on sen liikakasvu todennäköinen. Liikakasvun poistaminen ei silloin enää, ainakaan merkittävissä määrin, onnistu.
Muutaman kuukauden ajan on kuitenkin syytä noudattaa reumaohjelmaa tai rakkotulehduksen lyhennettyä ohjelmaa. Siihen lisätään Prostasan 2x10-20 tippaa PV. Lämpimät alapään kylvyt kuuluvat hoitoon aivan kuten rakkotulehduksessakin. Kakkosluokan kansalaisia vaivaa elimistön alhainen lämpötila, joka on pahimmillaan talvisaikaan. Ympäristön kylmyys varastoituu ihmiseen, erikoisesti juuri alapäähän, jonka suojeleminen on vaikeata. Jo huoneenlämpöinen puutuoli lisää kylmyyttä. Saunan löyly lisäisi lämpövarausta. Mutta se kuluttaa happea, joten valelee reumaattisia alueita kylmällä vedellä ja voi nauttia saunan löylyistä täysin. Toiset kehon alueet tarvitsevat lämpöä, esimerkiksi kaikki tulehdusalueet, toisille siitä taas on haittaa. Tämäkin asia olisi opittava ymmärtämään. Siitepölyvalmisteista voi olla myös hytyä naisten vaivossa Melbrosia 1-2 kappale PV. Imavaivat ärtyvät siitä. Jos vedellä on mahdollisuus sekä miesten että naisten vaivoissa. Melbrosia 1-2 kappale PV. 4.3 keuhkoputken tulehdus. Hampaista alkava tulehdus joutuu ennen pitkää keuhkoihin. Vahva tuntomerkki on limaneritys aamuisin. Kun kyseessä on kakkosluokan kansalainen ja vaiva tuntuu uusiutuvan tuostakin, on se muuttunut krooniseksi sairaudeksi, johon antibiootit eivät juuri tehoa. Krooninen keuhkoputken tulehdus johtaa keuhkoputkien vaurioitumiseen ja edelleen astmaan, joka on nykyisin sangen yleinen sairaus. Usein se kuitenkin on ajalle tyypillisen allergian aikaansaama. Akuutti keuhkoputken tulehdus on hoidettavissa luontaisilla hoidoilla helposti, sokeri ja hunaja pois, samoin kaikki tyhjät ravintoaineet. Sitten 1-2 valkosipulin kynttä tai hajuttomia Arizona valkosipulikuoriloita 2x pullo PV. Ne sisältävät runsaasti valkosipulin tehoainetta, alliseinia. Runsaasti vitamiineja ja muita vitaaliaineita. Esinaforea otetaan 2x20-30 tippaa PV. Krooninen keuhputken tulehdus, bronkiitti, on konstikkaampi. Koska yleensä on kyseessä kakkosluokan kansalainen huonoinen verenkiertoineen ja tulehdusalttiuksineen, on käytävä tulehduksen sammuttamiseen vakavalla otteella. Valkuaisaineiden syönti minimiin, sokeri ja hunaja kokonaan pois. Syödään paljon tuoreravintoa, joukossa iuonnon antibiootteja sekä runsaasti lisäravinteita reumaohjelmaa mukaillen. Immunozink 1-2 kappale PV. Selesan 2-4 kappale PV. Peltokorte 2x3 kappale PV. Aerola E-vitamiini 3-10 kappale PV. Arizona valkosipuli 2x2-4 kappale PV. Esinafore 3-6x loraus raakana kurkkua kullaten. Lämpölampulla tai kuumavesipullolla lämmitetään kaulan ja rinnan aluetta. Pukeudutaan lämpimästi. 4.4 angiina. Angiina on tunnetuin reuman aiheuttaja. Erittäin monet reumasta kärsivät myöntävät sairastaneensa sitä jossakin elämänsä vaiheessa. Jotkut ovat päässeet siitä eroon vasta nielurisaleikkauksella. Tulehdus nielurisoissa voi muuttua krooniseksi, jolloin risoihin muodostuu tulehduseritettä, joka haisee pahalta ja irtoilee palasina suuhun. Ruumiinlämpö on vain vähän kohonnut, samoin NS-senkka. Tämä tulehdustila saastuttaa koko elimistön. Angiinan saaminen jo sinänsä osoittaa elimistön huonoa vastustuskykyä ja tautitilan jatkuminen vain pahentaa sitä. Huonosti puolustetussa ympäristössä syntyy bakteeripesäkkeen saastuttamana vaikeita komplikaatioita, reumaa, sydänlihaksen vaurioitumista ja tulehduksia eri puolille elimistöä. Elimistön puolustusmekanismin heikkous vaikuttaa siihen, että taudit leviävät kulovalkean tavoin koko elimistöön. Pelastuminen alkaa siitä, että ensin vahvistetaan elimistöä ja autetaan sitä rakentamaan puolustuksensa uudelleen. Siksi edellisessä kohdassa 4.3 mainittu kroonisen keuhkotulehduksen ohjelma sopii mainiosti krooniseen angiinaan. Lapsille ja nuorille vähennetään annostusta. Luontaisten aineiden annostuksessa ei juuri pääse tulemaan virheitä ja tuntuukin käsittämättömältä, että äidit, jotka ovat valmiita syöttämään lapsilleen jopa perintötekijöitä muuttavia lääkemyrkkyjä kuukausien ajan, ovat kyselemässä, voiko luontaisia ravinteita antaa. Pieni angiina on poissa 2-3 päivässä kohtalaisen reiluilla annostuksilla Arizona valkosipulikuoriloita ja esinaforea. Muista ehdoton sääntö, ei yhtään sokeria, ei edes hunajaa tulehduspotilaalle. 4.5 poskiontelotulehdus. Perussyy poskinontelotulehduksen syntymiseen on ankara puutostila ja se, että sairas on kakkosluokan kansalainen. Hampaista lähtevä tulehdus etenee ajan myötä myös poskionteloihin. Yksi provosoiva tekijä voi olla maasäteily. Jos säteilykenttä, jopa risteys, sattuu pään alueelle, saa elimistön puolustusjärjestelmä olla todella vahva estääkseen syövän, tulehduksen tai jonkin muun taudin synnyn. Muistuttaisin taas kerran, että elimistömme on suunniteltu niin hienosti, että se pystyy torjumaan kaikki ulkoapäin tulevat hyökkäykset.
Me emme vain osaa ylläpitää puolustuskykyämme, lääkärit eivät puolustuksen vahvistamisesta juuri mitään tiedä. Jatkuvat tulehdukset poskionteloissa paksuunnuttavat limakalvoja samaan tapaan kuin tulehdukset suurentavat eturauhasta. Seurauksena on tiehyöitten tukkeutuminen, jota lääkäri sanoo synnynnäiseksi ominaisuudeksi, mutta Mind sanon, että se on hankittu ominaisuus, jonka poistaminen, ainakin eräissä tapauksissa, on onnistunut. Laajennettu keuhkoputken tulehduksen hoito-ohjelma on sopiva myös. Tämän kirjan ohjeisiin tutustuttuaan on turha väittää, ettei ole muita keinoja. Tunnet varmaan sanonnan, kaikki tiet vievät Roomaan. On vielä muitakin teitä kuin nämä minun esittämäni, ja ehkä myöskin ne ovat tehokkaita ja suoraviivaisen selkeitä, esimerkiksi homeopaattisilla lääkkeillä voidaan elimistöä ärsyttää parannuksen suuntaan. Mikäli elimistön nestevirrat ja elämänvirrat kuitenkin potevat puutostilaa, ei ärsytys voi antaa kovin hyvää tulosta. Jos sen sijaan vitaaliaineilla vielä vahvistetaan puolustusjärjestelmää kuntoutumaan, voi tulos olla loistava. Mikäli lääkärit kertoisivat potilailleen, että näiden tuli ruokavaliostaan sokeri pois ainakin antibioottikuurin ajaksi, heidänkin käyttämiensä menetelmien parantamisteho tehostuisi. Antibioottien, kuten muidenkin lääkkeiden käyttö, on mennyt mielettömyyksiin. Monet lääkäritkin ovat jo sitä mieltä, että antibiootit aiheuttavat enemmän tuhoa kuin parantumista. Koska poskiontelotulehdus on vaikeasti katkaistavissa, monet potilaat joutuvat syömään pitkiä antibioottikuureja, jonka seurauksena oma vasta-ainekoneisto lamaantuu. Lääkekuurin päätyttyä iskee uusi infektio, nyt se voi iskeä jo vaikka munuaisiinkin. Valkosipulia voi syödä vaikka jatkuvastikin. Ympäristörajoitukset tietenkin huomioiden, jolloin syödään tehokasta Arizona Natural valkosipulikuuria, jonka haju ei enää naapuria häiritse, mutta jossa on yhtä paljon allisiinia kuin raassakin valkosipulissa. Sitä on oltava jokaisen kodin varastossa jatkuvasti, samoin myös esinaforeja eli auringonhattua. Näillä yhdessä hoituvat kaikki tulehdukset. 4.6 Lasten korvatulehdukset. Jos lapsen äiti tai isä kuuluu kakkosluokan kansalaisiin, eikä äiti ole syönyt lisäravinteita odotusaikana, saa syntyvä lapsi mitä todennäköisimmin korvatulehduksen vuotta nuorempana kuin muut. Tulehdukset sitten jatkuvat, ellei lähdetä hakemaan avuksi muita ratkaisuja. Muidenkin tyhjää syöneiden äitien lapset tietenkin saavat korvatulehduksia, mutta parantuminen on helpompaa, eikä tulehduksia voi sanoa reumaattisiksi. Sen sijaan ensin mainittu lapsi on tuomittu saamaan reuman hyvinkin nuorena. Siten alusta lähtien ovat kysymyksessä erittäin suuret arvot, koko ihmisen tulevaisuus kaikkine inhimillisine muotoineen. Olen tavannut vuosien varrella useita nuoria, joiden normaali tulevaisuus ja ihmisarvo on tuhottu lääkkeillä jo iässä, jolloin elämä ei ole edes kunnolla alkanutkaan. Ohjeillani ovat 100 lapset selvinneet korvatulehduksista täysin turvallisesti. Tietenkin on syntynyt ongelmia silloin, kun äiti on halunnut rakentaa kullanmurunsa sokerista ja piparkakuista, ja minä olen sen kieltänyt. Muutamat suomalaiset lääkäritkin hoitavat korvatulehduksia samoin menetelmin kuin minä ohjelmiani vain vähäsen muuttaen. Menetelmän pätevyydestä riittäisi näyttöä moneksi paksuksi kirjaksi, joten kenenkään ei ole syytä enää epäillä luontaisen hoidon etevämmyyttä myös korvatulehduksia hoidettaessa. Hoito on turvallinen ja tehokas. Monikaan ei ole tullut ajatelleeksi, että lääkärillä on oikeus tuhota ihminen, potilas, vallitsevien ohjeiden eli lääkintöhallituksen ohjeiston mukaan. Kun näin tapahtuu, ei mitään syytettä voida nostaa. Näinhän Erkkikin tuhottiin NS-ammattimiesten hoidossa kortisonilla, ja vain Erkki kantaa seuraukset. Vaikka hän olisi menettänyt henkensä, olisivat syytetoimenpiteet jääneet tekemättä. Vuosien varrella olen haastatellut tuhansia ihmisiä, siksi tiedän niin monista epäonnistuneista tapauksista. Katson velvollisuudekseni kertoa edes pienen osan niistä ja valottaa asioita tältäkin puolelta. Tiedotusvälineet levittävät vain yksipuolista näkemystä pitäen yllä uskoa väärään todellisuuteen. 4.7 Munuaistulehdukset. Tämä oli oma kohtalosairauteni. Olin ollut lääkärin hoidossa munuaisvaivani takia vuodettamassa kreatiniininäytteen. En kiinnittänyt huomiota siihen, että krea nousi kaiken aikaa. Vasta kun eräs valistunut sanomalehti selvitti eri laboratoriotestien merkitystä, minäkin heräsin. Hain jäljellä olevat testien tulokset esiin ja totesin kauhukseni vasta nyt, että tätä menoa olen aikanaan munuaisdialyysissä. Aikaa en yrittänyt arvailla. Koska munuaisten tuho oli selviö käytetyllä menetelmällä, olisi sitä muutettava. En muista kuinka kauan jouduin asiaa pohtitamaan, mutta seuraus oli, että lopetin lääkärissä käymiset ja lääkkeet. Eikä minulla ollut mitään vaihtoehtoista hoitomuotoa. Jäljestäpäin olen ihaillut rohkeuttani. Sitä voisi kyllä joku muukin ihailla, sillä se temppu on tuottanut monta hyvää ajatusta ja tietoa. Jos olisin silloin hallinnut sen tiedon, mikä minulla nyt on ja jonka monien yritysten ja erehdysten kautta olen hankkinut, tilanne olisi ollut heti hallinnassa. Lähdin kuitenkin täysin tyhjästä, vain agronomin luonnonläheinen koulutus oli turvanani ja johtotähtenäni, jos lehmä kerran pysyy terveenä ja välttyy lihasrappeumalta, niin miksei sitten ihminenkin.
Nyt 14 vuotta myöhemmin tuntuu mukavalta. Voin auttaa muita ihmisiä löytämään oikean tien terveyteen, saan hyviä palautteita parantuneilta, saan vieläkin myönteistä palautetta ensimmäisestä kirjastani, ja tuntuu siltä, että ihmiset haluavat kuunnella minua. Kaiken tämän rinnalla pienet käräjöinnit tuntuvat melkein hupaisilta seikkailuilta. Munuaistulehduksenkin alku lähtee tietenkin hampaista ja saavuttaa aikanaan munuaiset. Myös suolistosta kulkeutuvat myrkyt alentavat munuaisten elinvoimaa ehkä muuta elimistöä alemmalle tasolle. Näin syntyy otollinen kasvualusta bakteereille. Sulfa ja antibiootit ovat lääkärin aseita taistelussa alkanutta tulehdusta vastaan. Monissa tapauksissa lääkehoito ei anna mitään myönteistä tulosta ja johtaa samanlaiseen umpikujaan kuin mihin itse olin menossa. Kuinka monta dialyysipotilasta meille jäisikään lääkäreiden taitamattomuudesta ja haluttomuudesta kokeilla pehmeämpiä vaihtoehtoja? Ihmisressulle on myytävä lääkettä, vaikka hän kuolisi siihen. Dialyysilaite ei nyt kai sentään ole pelkkä bisnes. Mikäli lääkärit hoitavat sairauksia inhimillisyyden ja eettisyyden periaatteissa pysyen, autan heitä mielelläni, jotta myös lääketieteelliset toimenpiteet saataisiin parempia tuloksia tuottaviksi. Moni nykyajan ihminen on kärsivä ihminen, ei yhtään yötä ilman kolotusta ja jomotusta. Jokainen operaatio lisää tätä kuormaa, oli operaation nimi sitten lääkitys tai leikkaus. Nerokas täydellisyys vahingoittuu jokaisessa käsittelyssä. Tänään viimeksi kuulin ihmisestä, joka kuoli 85-vuotiaana käymättä kertaakaan sairaalassa. Hänellä ei ollut niin suuria vaivoja, että olisi joutunut muiden apuun turvautumaan. Sairaat munuaiset vaurioituvat lisää kovista lääkkeistä. Tämän olen saanut kuulla muidenkin kertoessa kokemuksistaan. Munuaistulehduksia jaettaessa on kakkosluokan kansalainen kohteena. Se kuuluu meidän luontaisetuihimme, mutta tauti on hoidettavissa hyvään kuntoon, jos kreatiniini on vielä 200–300 välillä, eikä vaivaa ole lääkitty kovin montaa vuotta. Munuaisteolehdusta hoidettaessa toteutetaan nivelreuman sekä vitaaliaineohjelma että ruokaohjelma. Sitä syödään muutaman viikon ajan ja juodaan kultapieskuteetä 1–2 kertaa päivittäin. Muutaman viikon kuluttua on aika aloittaa tuoremehupaasto oikeaoppisesti 7–14 päivää. Silloin voi ottaa myös esinaforeja ja aritsana valkosipulikuoriloita 1–2 kappale pv. Aloitetaan hyvin varovasti ja vähitellen omiin tuntemuksiin ja miksei laboratoriotesteihinkin parustuen lisätään yrttihoitoa. Lantion lämmitin on välttämätön, koska munuaisten seutu on hyvin kylmänarka. Kuumotusta tunnettaessa auttavat kuuma alapään kylpy tai lämpölampun lämpö. Kerran munuaisiini koski niin kovasti, että otin pari varastoon jäänyttä sulfaa, mutta huomattuami heikkouteni hävitin loput. Siitä on melko tasan 14 vuotta. Jos munuaisissa on tulehdus, ainakin jos se on krooninen, tuntuu myös reuman ensimerkkejä. Samoin on miehillä vaivoja eturauhasessa ja naisilla rakossa. Siksi on viisasta aloittaa kokonaisvaltainen reumahoito. Mikään ei estä listämästä siihenkin vielä jotakin, jonka merkitystä ei ole aikaisemmin ymmärretty. Siksi kannattaa seurata kehitystä alan iehdistä ja kirjallisuudesta. Munuaissiirto saattaa onnistuakin, viisainta silti on yrittää pitää omansa kunnossa. Aina on olemassa mahdollisuus, että lainavehkeet eivät toimikaan kunnollisesti tai elimistö vieroksuu niitä. 4.8 Maksatulehdus. Maksa on yksi luojan rakentamista ihmeistä. Tuskin kykenemme edes saamaan selville kaikkia maksan suorittamia toimintoja, joista tässä mainitsen vain muutamia. Kaikki suolistosta tuleva ravintorikas veri kulkee maksan läpi, jolloin maksaentsyymit muokkaavat hiilihydraatit, proteiinit ja rasvat söijyaineen vaihtoon kelpaaviksi. Maksa varastoi muodostuvan ja sinne tulleen sokerin glykogeenipäästönä vereen. Maksa muuntaa ammoniakin virtsa-aineeksi, joka poistuu munuaisten kautta. Maksa rakentelee hyödyttömistä aineista tarpeellisia ja käyttökelpoisia aineita, muun muassa ottamalla hajoittamansa verenpunan sappinesteen rakenneosaksi. Maksa tekee erilaiset myrkyt ja aineenvaihdunnassa syntyneet haitta-aineet vaarattomiksi ja poistaa ne verestä. Maksa on tärkeä vitamiini- ja hormoniaineen vaihdunnassa. Rasvojen sulamiselle tärkeä sappineste syntyy maksassa. Kannattaa panostaa maksan hyvinvointiin. Maksan hyvinvoinnista riippuu paljon koko elimistömme toimintakyky ja terveys. Vaikka maksa on myrkkyjen kaatopaikka, ei se kuitenkaan ole tarkoitettu jatkuvaan haitta-aineiden poistoon. Nykyyhteiskunnan erilaiset saasteet ja jatkuva lääkeaineiden käyttö vaurioittavat tätä tärkeää elintä yhä enemmän ja enemmän. Maksaa uhkaa suurempi vaara tältä suunnalta kuin on alkoholin aiheuttama maksakirroosi. Eräs maanviljelijä putosi maahan runsaan 2 metrin korkeudelta. Toista jalkaa rupesi särkemään ja jalkapöytä punotti ja turposi, ehkä siinä oli pieni luuvaurio. Naapurikaupungin lääkäri määräsi volmaperäisen antibioottikuurin ja mies joutui sairaalaan. Kuuria jatkettiin kotona, paikkakunnan apteekista ei löytynyt näin voimakkaita antibiootteja viikkokaupalla. Tilanne paheni ja mies otettiin uudelleen sairaalaan ja samaa kuuria jatkettiin. Nyt rupesi vatsa omituisesti turpoamaan.
Lisäksi esiintyi virtsaamisvaikeuksia. Hoidon aloittanut lääkäri lähetti kuitenkin miehen kotiin huomattuaan, ettei voi auttaa. Diagnoosiksi hän kirjoitti maksakirroosin, vaikkei mies ollut käyttänyt alkoholia muutamaa olutpulloa lukuun ottamatta koko elämänsä aikana. 2-3 kuukauden voimakas lääkekuuri oli tuhonnut miehen maksan ja vaikuttanut haitallisesti myös munuaisten toimintaan. Täten mies käytännöllisesti katsoen tuhottiin, ja kaikki vain pienen jalkavamman takia, joka olisi rustottunut hoitamattakin huomattavasti vähemmän haittaa aiheuttavaksi. Nyt tuli terveestä, hyväkuntoisesta maanviljelijästä entinen maanviljelijä. Näin huonoa lääkäriä ei voi sattua tietenkään kaikkien kohdalle. Aina on kuitenkin hyvä itsekin tietää tärkeitä perusasioita elimistönsä toiminnasta, ettei käy kuten tässä tapauksessa. Lääkemyrkyt vaikuttavat ainakin 2 tavalla negatiivisesti maksan toimintaan. Suoranainen myrkkyvaikutus on toinen, ja toinen tulee suolen kautta. Pitkäaikainen lääkeaineiden käyttö turmelee suolistoa hidastaen suolen toimintaa. Pysähtyneestä suolen toiminnasta ovat seurauksena suolen ympäristöön leviävät myrkyt, jotka näin pääsevät lähituntumassa olevaan maksaan. Maksatulehdus ei ole mikään varsinainen reumasairaus. Yhdistän sen tähän ryhmään vain siksi, että reumaatikkojen huonosta suolen toiminnasta on löydettävissä syy-yhteys heidän maksavaivoihinsa, joiden tunnistaminen sairaudeksi tulee liian myöhään. Sappikivi syntyy, kun sapen kolesteroli yhtyy pelkän väriaineen kanssa muodostaen kiven. Molekyylirakenteesta puuttuu fosfatidi, jota saisi lesiteenistä. Pieni päivittäinen lesiteenilisäys ruokavalion torjuu sappikivet ja paljon muuta. Suoritetussa testissä todettiin nuorisoaknen häviävän 70% syötäessä lesiteeniä 1-2 rkl/pv. Tuntuisi siltä, että akne olisi suurelta osin maksan häiriö. Maksaa ja kaikkia elimiä on syytä ravita monipuolisella ravinnolla lisäravinteineen, 2 porkkanaa päivittäin, samoin 12 ruokalusikallista lesiteeniä, AQ-yrtti-T7 on sopivan pehmeä maksatoimintojen elvyttäjä. Reuman vitaaliaineohjelma on tässäkin käyttökelpoinen. Kivennäisaineita tarvitaan maksan entsyymitoimintojen lisäämiseen. Entsyymit saattavat ravintoaineet soluille sovitteliaaseen muotoon. 5. Vatsan ja suoliston sairaudet. 5.1 Ruoansulatuskanava ja sen toiminta lyhyesti. Ruoka pureskellaan suussa, jolloin ruokaan sekaantuu 6 sylkirauhasen sisältöä. Pureskele ruokasi kunnollisesti. Näin mukaan pääsee riittävästi syljen entsyymejä. Suusta ruoka valuu ruokatorvea pitkin mahalaukkuun, jonka yläosassa on mahansuu estämässä ruokasulan ja vatsan suolahapon pääsemisen takaisin ruokatorveen. Mahan limakalvon rauhaset erittävät hapanta mahanestettä, joka sisältää suolahappoa, pepsiiniä ja muita entsyymejä. Mahaportti avautuu ajoittain päästään käsiteltyä ruokasulaa eteenpäin pohjukaissuoleen. Siellä ruokasulaan sekoittuvat maksasta ja haimasta tulevat ruoansulatusnesteet. Pohjukaissuolesta ruokasula etenee noin 7 metriä pitkään ohutsuoleen, jonka seinämää peittää imeytymispintaa lisäävä suolinukka. Ohutsuolesta ruoka imeytyy verenkiertoon ja kulkee maksan kautta saaden sieltä entsyymejä, jotta pienet solut kykenisivät käyttämään hyväkseen ruoan pienimmät ainesosat. Ohutsuolen päässä on voimakas läppä ja sen läpi päästyään ruoan jätteet, lähinnä kuituaineet, ovat paksusuolessa. Hyvälaatuiset bakteerit hajoittavat siellä ne kuituaineet, joihin entsyymitoiminnot eivät pystyneet. Runsaan valkuaisen syönnin vuoksi kulkeutuu paksusuoleen myös valkuaisaineita, joita mädättäjäbakteerit hajoittavat meille kohtalokkain seurauksin. Viimeinen etappi pitkässä sulatusketjussa on peräsuoli, joka pystyy varastoimaan yhden aterian jäänteet samanaikaisesti. Hyvin toimiva suoli tyhjenisi siis yhtä usein kuin olet syönyt. Muista tavoite, 2 tai 3 hajutonta kasaa päivittäin. 5.2 Mahakatarri ja haava. Mahan sisältö on erittäin hapan, mahanestehän sisältää suolahappoa. Kun ihminen syö jatkuvasti runsaasti happoa muodostavia ruoka-aineita ja juo, kuten nykyajan väsynyt puurtaja, jopa 1 litraa hapanta kahvia, jonka pH on 4 paikkeilla, on seurauksena mahan liika happamoituminen. Vaikka maha kestääkin paljon, on sen sietokyky jatkuvan puutostilan vuoksi heikentynyt. Jatkuva happopommitus alkaa tuntua poltteena. Kovan kahvinjuojan on pakko luopua mielijuomastaan ja näin toiset pysyvät ennallaan ilman suurempia kohtauksia. Kuitenkin kytee jatkuvasti ja jonakin yönä onkin mahahaava tosiasia. Haava voi syntyä myös pohjukaissuolessa. Vaikka valkuaiset ovatkin happoa tuottavia, toimii valkuainen oivallisena puskurina mahassa. Lasillinen maitoa rauhoittaa poltetta ensi hätään. Sitten siirrytään täysjyväpuuroihin ja lisätään vitaaliainemääriä. Mahan seinämän limakalvo on palanut, koko elimistö huutaa lisää vitaaliaineita. Happamuus on poistettava. Tilanne on rauhoitettava. Tuhoutumassa ei ole vain mahalaukkusi, vaan koko tuleva hyvinvointisi on vaarassa. Aloita vitaaliaineohjelma. Dolomiittikalkki 4-10 kappale PV. Selesan 2-4 kappale PV. Potassium 1+1 kappale PV. Lesitinia 2-4 rkl PV.
Olutheiva 10-30 kappale PV. Vehnän alkioöljy 1-2 RKL PV. Acerola E-vitamiini 1-3 kappale PV. Koivun tuhkalipeä ohjeiden mukaan keitettynä 2x1/2 kahvikupillista PV. Akuyrtti T5 rauhoittaa lempeästi. Samoin perunamehu, joka on hyvä emäs. Havupuutejuoma tuntuu myös mahaa rauhoittavalta ja mahan vaivoja parantavalta. 5,3 maitosokerin imeytymishäiriö. Yhä enemmän on nuoria, joiden elimistö ei kykene hajoittamaan maitosokeria. Siitä seuraa ripulointia ja käymistä. Ohutsuolen seinämien erittämää laktaasientsyymiä ei ole riittävästi tai se puuttuu kokonaan. Entsyymin puute estää laktoosin hajoamisen. Tähän vaivaan sairastuvat lähinnä kakkosluokan kansalaiset, jotka ovat perineet huonon verenkierron isältään tai äidiltään. Sitten siihen liittyy virheellinen ruokavalio alusta lähtien, sokereita ja muuta tyhjää ja puolinaista ruokaa. Tämä on ilmeisesti vaurioittanut maksaa, jonka valmistamia entsyymiosasia, puolivalmisteita, laktaasientsyymin valmistukseen olisi tarvittu. Perheen paras turva olisi täydellinen ravinto. Pyri löytämään se. 5,4 keliakia. 30 vuotta vanhat lääkärikirjat eivät vielä tunne keliakiaa, kotimaisten viljojen imeytymistä. Tämäkin on ohutsuolen häiriö, kuten edellinenkin tauti, mutta nyt entsyymit eivät kykene hajoittamaan gluteenia, vehnän sitkoainetta, jota on kaikessa Suomessa viljelyssä ohrassa, kaurassa, rukiissa ja vehnässä. Vaivan perussyy on verenperintö. Tietämättä missä vaaravyöhykkeessä lapsi elää, hänelle syötetään runsaasti sokerisia ruokia ja makeisia. Kunnollinen ruoka ei edes kelpaa tälle nirppanokalle. Jos äiti ymmärtäisi kuinka ankeaksi lapsen elämä aikanaan muodostuu, hän toimisi todennäköisesti järkevämmin. Mikäli maksa saadaan kuntoon erinomaisella ruokavaliolla, johon on lisätty runsas vitaaliaineohjelma, on mielestäni mahdollisuuksia saada suoli kuntoon. Valitettavasti minulta puuttuu kokemusperäinen tieto tästä asiasta. 5,5 hapan neste tulee suuhun. Olen lääkärinpalstoilta lukenut omituisia vastauksia lukijoiden kyselyihin, miksi heille tulee happamia röyhtäisyjä, jopa hapanta nestettä suuhun. Mahanestehän on kovin hapanta, ja vuosikymmenien ajan sitä on edelleen terästetty happamilla ruoka-aineilla ja kahvilla. Tämä ei kuitenkaan ole perussyy. Syy on suolen toiminnassa. Ohutsuolessa tapahtuu käymistä, jonka tuloksena syntyy kaasuja. Kaasut pyrkivät ulos jotakin kautta, mutta paksusuoli on tukossa kroonisesti ja niinpä kaasut rupeavat murtamaan kaksinkertaista estettä päästäkseen mahan läpi ruokatorveen. Pitkän puutostilan seurauksena elimet herpaantuvat ja kaasut murtavat mahaportin ja mahansuun. Joskus sieltä tulee vain kaasuja, joskus nousee myös mahanestettä. Ainoa keino on normalisoida suolen toiminta. Tämän kirjan ohjeilla selviät siitä melko helposti ja samalla koko muukin hyvinvointisi lisääntyy. Jos ohutsuolessa on ilmavaivoja, on todennäköistä, että niitä on myös paksusuolessa. Suolen pullistuminen lisää paineita mahan suuntaan ja ahdistaa sitä pienempään tilaan. Potilas valitteli mahansa kurinoita lääkärille, joka aikansa koputeltuaan ja kuunneltuaan loihe lausumaan oman epäilynsä, nyt minä tiedän. Siellä on pieru, muttei se tiedä kummasta päästä se tulisi ulos, kun naama on kuin takapuoli. 5,6 ärtynyt paksusuoli. Tämäkin vaiva on yleistynyt huimaa vauhtia ruokatapojen löystyessä ja lääkkeiden yleistyessä. Oireina on syömisen aiheuttama täyttymisen ja epämukavuuden tunne. Kramppimaiset kivut tuntuvat joskus koko vatsassa vaihdellen paikkaa. Ulostaminen ja kaasun poispäästö helpottavat joskus ne päinvastoin aiheuttavat kipua. Pahoinvointia esiintyy erikoisesti ruokailun yhteydessä. Röyhtäykset, ilmavaivat ja kurina vatsassa ovat tavallisia oireita. Sairaala esiintyy ripulia ja limaisia ulosteita, mutta vielä useammin ummetusta, joka pakottaa käyttämään ulostusinalääkkeitä. IT ovat pitäneet sairautta psyykkisistä syistä johtuvana. Juuri lääkärit ovat se ammattikunta, joka eniten sairastaa ärtynyttä paksusuolta. Yli puolella lääkäreistä on mainittu sairaus. Jos nyt vedotaan heidän omiin oppeihinsa, on näillä lääkäreillä mielenterveydellisiä ongelmia. En väitä, etteikö lääkäreidenkin mielenterveys horjuisi. Kun ihminen elää kovin väärin, toimii koko elimistö huonosti. Pääsyynä on kuitenkin lääkäreiden tietämättömyys oikeista elämäntavoista. He syövät hyvin väärin. Sitten tulee pieniä vaivoja, särkyä, mahanpurua ja niin edelleen. Lääketehtaat muistavat lääkäreitä jatkuvilla ilmaisnäytteillä. Varastosta otetaan tänään yksi ja huomenna toinen pilleri. Vaivat ja määrät kasvavat. Jatkuva ankara puutostila koko elimistössä ja lääkkeiden myrkyllisyys tuhoavat vähitellen suolen. Lääkärin pitäisi osata parantaa ihmisiä, myös itsensä. Huomattuaan voimattomuutensa parantaa potilaansa tai edes itsensä, turhautuu hän pätemättömyyteensä ja taitamattomuuteensa. Noin 20% ruotsalaisista lääkäreistä ottaa hengen itseltään. Suomessa heitä on hitusen vähemmän.
Omat sairaudet ovat käyneet ylivoimaisiksi kestää. Toisaalta painaa sankarimyytti osaamisesta. Siinä sitä on syytä hengenottoon. Mikäli lääketiede ei jatkaa nykyistä menoa lääketehtaiden valtaa tukien, tulevat kärsimykset vain lisääntymään ja vastaavasti myös itsemurhat. Valkoinen sokeri on tavallisen kansalaisen paksusuolen ärtymisen aiheuttaja. Usein taustalla on kakkosluokan kansalaisuus eli huono verenkierto. Ruokavaliosta jätetään pois sokeri, jopa hunaja. Kerran eräs nuori mies tuli uudelleen vastaanotolleni, koska hänen paksusuolensa tulehdus ei ollut parantunut. Kävi ilmi, etten ollut muistanut kieltää häneltä hunajaa. Sen poistuttua ruokavaliosta tuli palaute parantuneesta suolesta. Sitten jäävät pois kahvi, tee, eläin- ja kasvisvalkuaiset, katso reumaohjetta. Syödään täysviljatuotteita, vihanneksia, juureksia, marjoja, perunaa, ituja ja 1 banaani päivässä. Vitaliaineohjelma. Minalka 2-4 kappale, PV. Kelpasan 1-2 kappale, PV. Dolomittikalkki 4-8 kappale, PV. Selesan 1-3 kappale, PV. Epimaa 1-2 teelusikallinen, PV. Acerola E-vitamiini 2-3 kappale, PV. Oluthiiva 10-20 kappale, PV. Lesitiini 2-4 RKL, PV. Vehnän alkioöljy 1-2 RKL, PV. Perunamehua 2x1/2 lasillista haalealla vedellä laimennettuna. Pesty peruna viipaloidaan illalla veteen, joka juodaan aamulla. Kaikki perunasta tehty on emäksistä ja sisältää kaliumia ja on hyvin rauhoittavaa. Kamomillatee tai AQ-yrttitee 5. Molemmat ovat suolen toimintaa rauhoittavia. Muitakin yrttejä kannattaa kokeilla. Elvytysvesi 1/2 kilo biologista vehnää kokonaisena pannaan likoon 1 litraan vettä. Liotetaan 12 tuntia. Vesi kaadetaan pois, sitä ei juoda. Sillä voi kastella kukkia. Vehnän annetaan itää 1 vuorokautta, jonka jälkeen siihen lisätään uudelleen 1 litra vettä. Seosta pidetään jääkaapissa 2 vuorokautta. Vesi kaadetaan pois ja juodaan vähitellen. Tilalle kaadetaan uusi vesi 2 kertaa, mutta nyt vesi pidetään vain 1 vuorokautta. Vilja voidaan vielä jauhaa. Idätysvaiheen voi jättää poiskin. Vuosikausia olen käyttänyt glueomannania, japanilaista konjakkipuun juurijauhetta, päästäkseni alkuoireista. Tulos on ollut erinomainen. Käytä jauheen sijaan laihdutuspillereitä, jotka on tehty glueomannanista, ne ajavat saman asian. Lääketieteellinen, kova hoito tekee paksusuolen vain entistä sairaammaksi, koska ärtynyt, tulehtunut suoli ei siedä kemiallisia lääkkeitä. Vajaaravitut, pitkien lääkekurien nauttijat ovat vaaravyöhykkeessä. Paksusuolen sairauksien ja niiden seurauksien tutkiminen antaisi nopeimman tuloksen kovan lääketieteen virheellisyydestä ja siitä, miten se vähitellen invalidisoi yhä useampia ihmisiä. Ihmisille olisi ruvettava jakamaan ilmaiseksi tietoa muunkinlaisista vaihtoehdoista. Onko nyt lääketehtaiden vaatimuksesta kaikki myönteisyys pehmeitä vaihtoehtoja kohtaan kiellettyä? Pelätäänkö mainosmarkkojen menetystä? Tuhotaanko ilmakunnan kruunu, jotta pienellä ryhmällä menisi hyvin? Miten selitetään ne mittaamattomat kärsimykset, joita nykylääketiede saa kovuudellaan aikaan? Onko ihminen todella luotu lääketieteen koekaniiniksi ja jatkuvasti kivusta ja tuskasta kärsijäksi? Taatusti ei ole, hänellä on paljon jalommat tehtävät. 5.7 Paksusuolen tulehdus. Tämä vaiva on vain jatkoa edelliselle, vähän pitemmälle kehittynyt muoto, jota lääkärit hoitavat lähinnä salatsopyrinillä. Lääkitys haurastuttaa vähitellen koko paksusuolen niin pahasti, että siitä usein on poistettava osa. Leikkauksessa suolenpää vedetään kupeesta ulos, on tehty avanne. Lääketieteellinen hoito johtaa hyvin usein tähän. Luontaislääkäreidenkään hoidoilla ei aina onnistuta parantamaan paksusuolen tulehdusta, siksi kiusallinen tämä vaiva on. Suolen sairaus johtaa koko ihmisen nopeaan rappeutumiseen ja erikoisesti reumaoireiden lisääntymiseen. Edellisessä kohdassa annettu ohjelma pätee sellaisenaan paksusuolen tulehduksessa. Lukemattomat esimerkit tästäkin vaivasta parantumisesta ovat osoitus luonnon omien voimien etevämmyydestä. Lääke on aina myrkky elimistölle, vaikkemme tiedäkään mitä tuhoa se kulloinkin saa aikaan. Jonkin lääkityksen haitta voi ilmetä vasta 20 vuoden kuluttua lääkityksestä, eikä kukaan osaa yhdistää vaivaa lääkkeeseen. 5.8 Divertikkelit. Kun suoli on tukkoinen ja siellä syntyy kaasuja, saattaa sen seurauksena kehittyä divertikkeli. Kaasu turvottaa ja venyttää yhtä suolen heikkoa kohtaa ja vähitellen yhä useampia kohtia. Venymät jäävät pysyviksi, on muodostunut divertikkeli. Pusseihin kertyy ruokajätteitä, jotka mätänevät pusseissa aiheuttaen lisää ongelmia. Vain leikkaus auttaa. Kuitenkin leikkauksesta koituu monia lisähaittoja. 3.9 Peräpukamat.
Jos ihminen syö kuidutonta ruokaa, on seurauksena ennen pitkää ummetus. Kakkosluokan kansalaiselle tämäkin vaiva lankeaa kuin itsestään. Jatkuva ummetus synnyttää peräpukamia. Kovat ponnistukset pullistavat peräsuolen laskimoa. Kerran saatu vaiva uusiutuu aina silloin, kun suolen toiminta vaatii normaalia kovempia ponnisteluja, jopa nostoponnistus voi olla syynä peräpukamiin. Myös istuva työ, takapuoli hauduttavassa lämmössä, edistää pukamien esiintymistä. Korjaa vitaliainepuutostasi kohdassa 5.6 annetulla ohjeella. Aku-yrtti T4 edistää laskimoiden toimintaa supistamalla niitä, juo sitä. Illalla on hyvä juoda yrttiteetä Aku14, se tekee suolen sisällön löysäksi. Tehokas ja halpa peräpukamien hoitokeino on ottaa joka aamu peräsuolen huuhtelu. Rasvaa sitten peräaukon seutua ja painele vielä sormella pullistumaa poistumaan oikeaan uomaansa. 6. Ihonsairaudet ja muita reuman sukulaisia. 6.1 Maitorupi. Monen pienen vauvan ensimmäinen sairaus on maitorupi, pienimuotoista, kuivaa rupea taipeissa ja hautuvissa paikoissa. Lääkärit ovat todenneet maitoruven esiintyvän erikoisesti ripulin yhteydessä. Sinänsä hyvin mielenkiintoinen seikka, vaikka iäkärit eivät olekaan osanneet tehdä asiasta pitemmälle meneviä johtopäätöksiä. Nivelreuman yhteydessä puhuttiin siitä, miten tukkeutunut suolen toiminta tukkii myös nivelkalvoja ja paasto puolestaan poistaa oireita. Jo vauvan elimistön suhteen pätevät samat säännöt. Vikroiva suoli aiheuttaa ongelmia, jotka heijastuvat melko kauaskin itse häiriökeskuksesta. Kysymyksessä on selvästi reumaattinen sairaus, jonka lääkärit uokittelevat allergiaksi löytämättä kuitenkaan allergiatekijää. Lääkäreiden havainto, jonka mukaan jollakulla on taipumus maitorupeen, on tavallaan oikein. Maitorupilapsen äiti tai isä on kakkosluokan kansalainen, jolla siis on huono verenkierto. Tämän pariskunnan saadessa lapsia on erittäin todennäköistä, että lapsi tulee saamaan maitoruven. Lääkäreiden mielestä provosoivana tekijänä on ihon vahingoittuminen siten, että bakteerit pääsevät tunkeutumaan ihon alle. Jos sattuisi niin, että molemmat vanhemmat lukeutuvat 2 luokkaan, maitoruvelta välttyvä lapsi olisi harvinaisuus, mutta mielestäni mahdollinen. Onkin näin ollen tavattoman tärkeää, että kaikki kakkosluokan kansalaiset saisivat ajoissa tiedon perintötekijöittensä kehnoudesta verenkierron suhteen ja siitä, miten perimä vaikuttaa seuraavaan sukusyytä oppia itsekin elämään siten, että tulehdukset ja reumasairaudet eivät olisi hankaloittamassa elämää vielä kovin nuorella iällä. 20-30 äitiä on odotusaikanaan syönyt ohjeita seuraten runsaasti vitaaliaineita. Saamani palautteen mukaan kaikki syntyneet lapset ovat olleet harvinaisen terveitä, nukkuneet yönsä hyvin ja muutenkin tuottaneet äideilleen pelkkää iloa. En kuitenkaan vielä silloin osannut ryhmitellä ihmisiä 2 luokkaan, joten varmuudella en tiedä, oliko joukossa kakkosluokan kansalaisia. Erittäin todennäköistä se kuitenkin on. Tuntuu siis mahdolliselta, että hyvin varustautunut huonoista fyysisistä tekijöistä huolimatta voisi saada terveitä lapsia. Kun yrittämisessä ei ole mitään riskiä, kannattaisi, ei vain kakkosluokan ominaisuuksilla varustettujen, vaan kaikkien äitien, aina yrittää. Näin jokainen äiti petaa perheelleen parhaan mahdollisen tulevaisuuden. Saanen täten väliin muistuttaa siitä hyvät tarkoittavasta äidistä, joka kerran 2 viikossa leipoo pullaa ja kakkua ja aikaa myöten tuhoaa koko perheen ympäriltään. Näitä äitejä on valitettavan paljon. Syy ei ole kuitenkaan heidän, vaan sen ristiriitaisen tiedon, jota heille jaetaan. Heikko, hyvälle perso-ihminen valitsee tietenkin lavean tien, vaikka kaikki kaatuisikin päälle aikanaan. Jokaisen tässä kirjassa mainitun sairauden yhteydessä olisi ennaltaehkäiseminen aina viisainta ja myös parhaistuloksiin johtava. Ennaltaehkäisy pätee tässäkin sairaudessa. Kesällä aurinko vaikuttaa myönteisesti ja sairaus voi kokonaan väistyä. Aurinko on tärkeä D-vitamiinin antaja ihmiselle. Kaikki myönteisyys maitoruven hoidossa saadaan vitaaliaineista, joten maitorupi on selvästi puutostauti, aivan kuten kaikki muutkin sairaudet. On tärkeää pitää pienen ihmisen suoli hyvässä kunnossa. Aivan ehdoton on sokerin käyttökielto, ei muaruestakaan. Jopa kuivatuissa hedelmissä oleva runsas, luonnollinen sokeri voi saada aikaan vahinkoa pienen ihmisalun aineenvaihdunnassa. Vanha kansan käyttämä maitorupilääke oli tehty kuusenpihkasta ja kermasta kuumentamalla niitä yhdessä. Myöskin tervaa on käytetty. Näillä aineilla pidettiin maitorupi kurissa niitä harvoja tapauksia hoidettaessa, joita vuosisadan alussa esiintyi. Nykyisin tämäkin tauti on levinnyt kuin kulovalkea ja palo vain laajenee. 8. 24 kuukausi-ikäisen vauvan vitaaliainelista. E-piimakalkki jauheena 1/2 T1, PV-selesan 1 kappale, PV, murskattuna jauheeksi. Urtialsin 1+1 kappale, PV-aerola E-vitamiini 1 kappale, PV-lesitiini 1/2 U, PV-vehnänalkiot 1 teelusikallinen PV. Havupuutejuoma on tärkeää käyttää jatkuvasti, sillä siinä on niitä samoja pihka-aineita, joita ennen käytettiin voiteen valmistamiseen. Koko elimistö pääsee osalliseksi näiden juonnon aineiden hyödyllisyydestä. Se tuntuu olevan välttämätöntä maitorupisen elimistölle.
Ohjelman annostusta suurennetaan iän myötä. 6.2 Kossila-ekseema. Lääketieteellisen mittapuun mukaan maitorupi on ryhmä erilaisia sairauksia. Olen kuitenkin vähitellen tullut huomaamaan ja monien erehdysten jälkeen oppinut, että eräille ihottumien, ekseemien, perusedellytyksenä on huono verenkierto eli kakkosluokan kansalaisuus. Ihottuma voi esiintyä pieninä tai suurehkoina märkäpäinä. Ihon pinta voi olla täysin ehyt, mutta ihon alla on punoittava ja kutiava ihottuma. Kaikille ovat ihottuman esiintymispaikat tyypillisiä. Kädet ja jalat ovat yleisimmät esiintymisalueet, mutta myös päässä ja selässä voi olla ihottumaa. Koska näitä edellytyksiä ajatellen ei ihottumia ole luetteloitu, päätin antaa havainnoimalleni nimeksi Kossila-ekseema. Jos olisin valinnut naapurin nimen, hän olisi vienyt minut oikeuteen, joten yksinkertaisesti valitsin oman nimeni. Jos nykyinen lääketiede joskus heitettäisiin romukoppaan, voisi tämäkin nimi kelvata, ehkä se tapahtuu N5 tai N vuoden kuluttua. Itsekin voin vielä kokea sen. Aikaansa edellä olevia harvat ymmärtävät. Kossila-ekseema johtuu ihon hapenpuutteesta, johon vaikuttavat erilaiset allergeenit ja suolen huono toiminta. Mikäli pystytään kohottamaan verenpainetta ja lisäämään verenkiertoa, voidaan jo täten parantaa ihottuma. Molemmat ovat ylivoimaisia tehtäviä, mikäli olisi saatava aikaan merkittävän suuria muutoksia. Emäksinen ravinto ja runsas vitaaliainelisä korjaavat elimistön vajavaisuudet siten, että elimistö alkaa taas toimia terveen tavoin. Monien lääkenineiden aineenvaihduntaa kihottava vaikutus poistaa vaivan näkyvistä, mutta se tulee taas esille heti lääkityksen loputtua. Koska lääkkeet vaurioittavat elimistöä, pahenee ihottumakin aika myöten. Jos vaiva on keskittynyt kasvoihin, on ymmärrettävää, että sitä yritetään piilottaa kaikin keinoin varsinkin tärkeässä nuoruuslässä. Siitä voi kuitenkin seurata se, että jo 40-vuotiaan naama on kuin sateen pieksämä lehmänkakka. Maitorupi kuuluisi tähän ryhmään, mutta koska sillä on selkeä nimi, pysykööt entisenä. Kossila-ekseemasta kärsivän on syytä ryhtyä käyttämään mahdollisimman täydellistä vitaaliaineohjelmaa. Minaika 2-4 kappale PV. Kelpasan 1-3 kappale PV. Selerina plus 4-10 kappale PV. Epima 2 teelusikallinen PV. Immunozink 1+1 PKL, PV Aerola E-vitamiini 2-4 kappale, PV Olut-10-25 kappale, PV Olut-10-25 kappale, PV Vehnänalkioöljy 1-2 RKL, PV Lesitiini 1-3 RKL, PV. Arizona valkosipuli, hajuton, 1+1 kappale, PVAQ, yrttitee 4-1-2 KRT, PV kultapiiskutee 1-2 KRU, PV. Havupuutejuoma tuntuu olevan tärkeää sisältämiensä pihka-aineiden takia, samoin koivuntuhkalipeä ohjeitten mukaan tehtynä. Reumaatikon ruokavalio olisi syytä valita mahdollisimman ajoissa, koska nämä kakkosluokan kansalaiset ovat voimakkaasti reuma-alttiita. 6.3 Psoriasis. Hilseilytauti on reumasairauksia. Eräässä Ruotsissa suoritetussa joukkotutkimuksessa tavattiin 1,5% LLA psoriasista eri asteisena. Lääkärit pitävät tautia perinnöllisenä ja parantumattomana. Taudin alkuasteella ilmaantuu ihoon punaisia läiskiä, joiden pinnalle kehittyy hilsettä. Läiskät kasvavat leveyttä ja korkeutta. Iho kovettuu ja suomuttuu. Esiintymispaikkoja ovat polvet, kyynärpäät, selkä ja päänahka. Joskus ainoat merkit löytyvät sekä varpaitten että sormien kynsistä. Kynnet vaalenevat ja aaltoilevat normaalia paksumpina. Lääkityksenä lääkärit ovat käyttäneet arsenikkia, mutta ovat joutuneet luopumaan siitä, koska se aiheuttaa syöpää. Tilalle on otettu sytostaatit, solumyrkyt, jotka valikoimatta tuhoavat ihmisen soluja ja joilla tiedetään olevan sivuvaikutuksia. Rotanmyrkky oikein käytettynä olisi turvallisempaa. Monet ovat huomanneet, että etelän aurinko poistaa psoriasisoireet ainakin hetkeksi ja että UVA-valohoitokin helpottaa. Yksinkertainen päätelmä olisi, että D-vitamiinin puutos näyttää tärkeää roolia tässä sairaudessa. Angina ja muut tulehdukset ovat aiheuttamassa psorlasista. Kysymyksessä on kakkosluokan kansalainen, joka suhtautuu leväperäisesti elimän vaatimukseen. Hän syö paljon raffinoitua ruokaa ja kaikki makea kiehtoo makunystyröitä. Makunystyröiden tuntemukset ovat ainoat ohjenuorat, joten usein ruokavalion kuuluu myös runsas valkuaisen syönti. On oikeastaan onnenkauppaa, ettei näillä eväillä synny MS-tautia, sillä niin vaarallisen lähellä kuilun reunaa tässä leikitään. Ehkä saatu selenimäärä on kuitenkin niin suuri, ettei tauti kehity MS-taudiksi. Hyvin pienistä eroista on todella kysymys. Psoriasis ei ole perinnöllinen, kuten lääkärit arvioivat, perinnöllistä on huono verenkierto, joka tekee kantajastaan kakkosiuokan kansalaisen. Kun tällaiselta perustalta lankeaa nykyajan tarjoamiin herkkuihin, näkyvät seuraukset nopeasti. Jos nyt heti ymmärtäisi tehdä täyskäännöksen elintavoissaan, olisi kaikki korjattavissa helposti ja nopeasti.
Ainoa auktoriteetti, jonka puoleen hätääntynyt ihmispolo kääntyy, ei kuitenkaan ymmärrä taudin todellista syytä. Näin alkaa elinikäinen kierre. Psoriasis on jo sinänsä reumasairaus, joka nopeasti laajentaa reviiriään niveliin. Reuman rantelemat polvet ja kyynärpäät saavat ympärilleen ajan myötä paksut suomuiset panssarit, jotka alentavat kakkosluokkalaista vielä 1 tai 2 luokkaa alemmaksi. Lääkärin väite hilsetystaudin parantumattomuudesta on virheellinen. Tämän olen saanut kokea moneen kertaan viime vuosien aikana. Vuoden -82 alussa psoriasistapauksia nähtyäni tulin ajatelleeksi, että taudin täytyy olla sukulaissuhteessa reumaan. Olin miettinyt asiaa moneen otteeseen ja kuin kohtalon oikusta 40-vuotias, tarmokas insinööri Erik Algren tuli vastaanotolleni. Hän oli sairastanut psoriasista noin 30 vuotta vaivan vain lisääntyessä. Lääkkeeksi hän oli saanut kortisonia ja ihon rasvaamiseen voiteita. Myöskin valohoitoa oli kokeiltu. Parempia aikoja oli ollut ajoittain, usein kesät olivat jopa nautittavia, kun vaivat selvästi helpotuivat. Kuitenkaan yhtään sellaista aikaa ei ollut, etteikö ihottumaa olisi esiintynyt sen jälkeen, kun tauti oli puhjennut. Kerroin insinöörille ajatuksestani ja ehdotin, että kokeiltaisiin reumaohjeeni mukaista ohjelmaa. Erik oli ennen luokseni tuloaan sairastanut ilkeän anginan ja nyt oli ihotauti pahimmillaan. Se olikin perimmäinen syy hänen tuloonsa. Erik oli jo vuosia seurannut kirjoituksiani eräässä lehdessä ja oli näin pohjustettu uudelle ajattelulle, joka antoi toivoa hänellekin. Hän oli valmis iupumaan virheellisistä elämäntavoistaan, joten hänestä sain mallikelpoisen toteuttajan ohjelmalleni. Jo 2 viikon kuluttua selvät tulokset olivat näkyvissä, ihottumaläiskät olivat häviämässä ja 2 kuukauden kuluttua paranemistulos oli noin 90%. Työnsä takia Erikillä oli vaikeuksia toteuttaa ohjelma täydellisenä, mutta vähin erin koko vaiva poistui. Erikin oman havainnon mukaan leipä on pahasta. Koska suomalaisten viljojen happoluku on korkea, kärsii elimistön pH sitä herkästi, vaikutus on ehkä vielä paljon voimakkaampi kuin reumassa. Suolen toiminnan edistämiseksi kuitu neuvon. Reumaohjeessani kuitenkin syömään täysviljatuotteita, mutta on viisasta tyytyä kokeilemaan psoriasiksessa vain hirssiä ja tattaria. Erik on tapauksena tietenkin vaikea. Jo 3/4 hänen elinajastaan olivat tauti ja lääkitys ehtineet vaurioittaa elimistöä, joten taudista selviäminen oli näyte miehen sisukkuudesta. Hänen elimistönsä ei ole vieläkään pystynyt uudistumaan sille tasolle, etteikö hän joutuisi jatkuvasti elämään elämää. Hän on erinomaisessa fyysisessä ja henkisessä kunnossa, ja vaikka perheessä sairastettaisiin flunssaas, ei Erik siihen sairastu. Kun toiset kerskailevat syömisillään ja sitten valittelevat vaivojaan, olisi peitellyn vahingonilon tunteminen sangen inhimillistä, mutta Erik tuntee sääliä. Hän yrittää varovasti vihjaista muista elämäntavan mahdollisuuksista, mutta jos vinkki ei tunnu menevän perille, hän lopettaa. Tyypillistä psoriasista sairastavalle on ankara vitaliaineiden puute, joka tietenkin johtuu huonoista elämäntavoista. Kun pohjana vielä on huono verenkierto, ei tarvita kuin muutama infektio ja hilsetys alkaa. Imusolmukkeet eivät kykene tyhjentymään bakteeriromusta, jota niihin tulehduksista kerääntyy, joten ne tukkeutuvat. Puutoksesta johtuva elintoimintojen heikentyminen tietenkin on heikentänyt myös elimistön toimintakykyä. Ulospäin näkyvä hilsetys on elimistön tuottamaa romua, joka tunkeutuu ihon pintaan, jottei koko ihminen tuhoutuisi myrkkyihinsä. Kun sairas pääsee aurinkoon, elintoiminnat vilkastuvat auringosta ja etelän ravitsevammasta ruoasta saadusta energiasta. Etelässä on maaperässä moninkertainen määrä esimerkiksi seleeniä. Mikäli matkailija ymmärtää syödä paikallisen tavan mukaan ja jättää tupakan pois, eivät hyvät tulokset anna odottaa itseään. Kaikessa rauhassa kannattaisi miettiä, miksi näin tapahtuu. Ehkä vähitellen heräisi epäilys, että aiemmin on eletty kovin väärin. Tämän epäilyn herätessä olet jo voiton puolella, sillä uteliaisuus ja toivo paremmasta terveydestä tekevät kyllä tehtä aikanaan. Jonkun tarmo riittää muutoksen toteuttamiseen heti, toisten on sitten pakko seurata aikanaan. Jokaisen sairaan olisi tiedettävä 3 asiaa. Mikä aiheuttaa sairauden ja mihin se johtaa? Käytettyjen lääkkeiden haittavaikutukset peittelemättä ja mitään salaamatta. Millä keinoin sairaudesta voi parantua? Mikäli jokainen meistä saisi edellä mainitut tiedot heti kroonisesti sairastuttuaan, olisi päätöksenteolla hyvä pohja. Vallitseva hoitosysteemi panee sairaan umpiputkeen, joka kuljettaa potilaan sinne tuttuun, mutta pelottavaan määräpaikkaan varmasti ja valtavien kärsimysten rantelemana. Jos putkessa olisikin jokin reikä tiedon valon tulvimiselle, pyritään se kaikin tehokeinoin paikkaamaan. Keväisin lääkärit kilvan kertovat, miten auringonvalo aiheuttaa ihosyöpää. Ihosyövällä ei kuitenkaan ole mitään tilastollista merkittävyyttä kuolemaan johtavana sairautena. Lääkäritkin ovat tosin havainneet, että ihmiset, esimerkiksi psoriasispotilaat, tervehtyvät kessisin kummallisesti. Siksi pelottelu ei liene aiheellista.
Vuoden aikana, jolloin olen neuvojani antanut, on tullut useita myönteisiä palautteita parantumisista, joten lääketieteellinen väittämä psoriasiksen parantumattomuudesta johtuu vain lääkäreiden tietämättömyydestä. Ruokavalioksi otetaan reuman ohjeet. Kuitenkin täysviljatuotteet jätetään pois ja tilalle otetaan hirssi ja tattari varmuuden vuoksi. Vitaliaine-ohjelma otetaan edellisestä 6. helmikuuta. Koivuntuhkalipeä otetaan melko jatkuvaan käyttöön, samoin havupuu-uutejuoma. Kunnollinen ruoan pureskelu on tärkeää, samoin hyvä suolenteiminta. Voimistelu ja venytykset päivittäin ovat välttämättömät, samoin kylmät suihkut. Saunan löylyä olisi vältettävä, kylmä suihku saunomisen välillä tasapainottaa tilanteen. Tärkeää olisi aloittaa asiantuntijan tekemä lymfahieronta. 6.4 Seborrea. Kuiva seborrea on aivan psoriasiksen kaltainen vaiva, joten psoriasisohjelma sopii myös tämän taudin hoitamiseen. Toinen muoto seborreaa johtaa ihon rasvoittumiseen lähinnä pään alueella. Lääkärit ovat sitä mieltä, että vaiva johtuu murrosikäisen nuoren lisääntyneestä miessukupuolihormonituotannosta, mikä ei taas johtaisi talirauhasten liikatoimintaan. Koska en ole tavannut yhtäkään vaivasta kärsivää, kokemus puuttuu. Ehdotan silti maksan toiminnan tehostamista, pari porkkanaa, 1-2 RKL-lesiteeniä ja AQ-yrttiteeno 7, 1-2 kertaa päivässä. Lisäksi olisi syytä lopettaa sokerin syönti ja kaikki muukin tyhjä ja syödä reilusti joka päivä tuoreravintoa. Sinkki, seleeni, kalium, kalsium, magnesium ja pi ainakin ovat paikallaan lisäravinteina. 6.5 Allergiat. Allergia on elimistön virhetoiminto, joka johtuu ankarasta puutostilasta. Muistamme, kuinka suolistosta tuleva veri kulkee porttilaskimon kautta maksan läpi, jossa maksan entsyymijärjestelmät muokkaajat suolesta imeytyneen ruoan soluille sovittelijaaseen muotoon. Sokerin ja muiden tyhjien ravintoaineiden syönti on lamauttanut maksaentsyymien tuotannon, ja kun suolesta imeytyy jatkuvasti elimistön hyvinvoinnin kannalta liian köyhää ravintoa, ei ole ihme, että merkkejä puutostilasta alkaa ilmestyä. Kemiallinen lääkitys vain peittää oireet korjaamatta mitenkään puutostilaa, ja tautitila vain pahenee. Odottavan äidin puutteellinen ravinto tuottaa maailmaan heti syntyessään puutoksista kärsivän lapsen, jolle äiti ymmärtämättömyydessään ja lääkärikunnan suosituksesta vielä syöttää elintoimintojen kannalta edelleen riittämätöntä ravintoa. Kun lapsella on näin peritty elimistön rakennusaineiden vajavaisuus ja sama puutostila jakuu koko rakennuskauden eli lapsen kasvukauden ajan, on tulos arvattavissa. On todennäköistä, ettei kaikkia elimistön vaurioita pystytä enää koskaan korjaamaan, vaikka tehtäisiin minkälainen muutos tahansa. Merkittävän paljon voidaan kuitenkin korjata vuosien ja jo kuukausienkin aikana. 6.6 Harmaakaihi, ainakin sukulainen. Jos jännetupentulehdus lasketaan reumasairauksiin, on mielestäni yhtä oikeutettua lukea harmaakaihi samaan ryhmään kuuluvaksi. Harmaakaihin lääketieteellinen hoito on leikkaus. Silmään kasvaa verho, joka estää näkemisen. Tämä verho poistetaan leikkauksella. Olen lähtenyt ajatuksesta, että silmään johtavat hermot ja verisuonisto kulkevat jonkin ahtaan kanavan läpi. En tosin ole tutkinut silmän rakennetta niin paljon, että olisin tämän todennut, näin vain oletan asian olevan. Ihmisen ikääntyessä hänen verenkiertonsa ja kaikki muutkin elintoimintonsa hidastuvat riippuen siitä, missä määrin tätä hidastumista osataan hidastuttaa. Nikamien kuluminen huonontaa pään ja yläraajojen verenkiertoa. Lymfasuonten toiminta heikkenee, joillakin se on voinut olla huono alusta alkaen. Se kanava, jossa silmän hermotusina ja verisuonet kulkevat, tukkeutuu vähitellen vaikeuttaen verenkiertoa ja hermoimpulssien kulkua. Todennäköisesti luonnon tarkoituksena kasvattaessaan verhon silmän eteen on suojata heikentynyttä silmää liialta valolta. Elimistössä on kaikki suunniteltu johdonmukaisen taidokkaasti, eikä mikään suinkaan ole vahingossa syntynyttä, kuten muutamat onnettomat arvailevat. Verenkiertoa edistetään kaikkia niitä keinoja käyttäen, joita tämä kirja tarjoaa, ja mitä muualta saa. Vitaliaineita syödään runsaasti pahimpien puutosten korjaamiseksi, ja päälle päätteeksi pidetään 7-14 päivän oikeaoppinen tuoremehupaasto, joka polttaa hermokanavasta turhaa kuonaa pois. Näin pysähtyy kaihin kasvu, se jopa poistuu vähitellen, koska silmän valonsietokyky elpyy. Aivan samanlainen on tilanne korvan suhteen. Joitakin vuosia sitten eräs mies soitti minulle kertoen kärsivänsä Menieren taudista. Kysyin oireita, jolloin hän kertoi kärsivänsä jatkuvasta korvien soimisesta ja jopa tasapainohäiriöistä. Arvelin vaivan johtuvan huonosta verenkierrosta. Vaikka en ollut koskaan edes kuullut Meni-Kuusiren nimeä, lähti mies 500 kilometrin päästä vastaanotolleni. Sillä välin toki tutustuin lääkärikirjan tietoon, joka oli kuitenkin se normaali, ei tiedetä mikä sen aiheuttaa ja millä se parannetaan. Mies sai melko ankaran dieetin, runsaasti vitaliaineita ja AQ-yrttiteeniä laskimoverenkierron edistämiseksi. Ankarin vaatimus hänen mielestään oli vähintään 10 päivän tuoremehupaasto. Asia unohtui kuten kaikki arkirutiinit, mutta 3-4 kuukauden kuluttua sama mies oli puhelimessa, oli sitten hyvät lääkkeet.
Minä olen parantunut täysin. Vaikka en ollut koskaan kuullut moisen taudin olemassaolostakaan, parantui heti ensimmäinen asiakas. Vuosisataisella lääketieteellä ei ole kuitenkaan pienintäkään aavistusta, mistä Menieren tauti voisi johtua ja millä parantua. Mutta hieno nimi kaikkine oireineen on löydettävissä kaikista lääkärikirjoista.